Jaa, ollaanko myö Laitamme on. kaikki tässä? No niin, pitäisi Äänet. varmaan peliin laittaa päälle. Äänet kuuluu. Ei kai. Hymeä ajattelin. No niin. No niin. No niin. Niin no. No niin no. Missä? Joo. Ei kai siinä sitten, jos ei ole huolia, murheita, turkia toiveita. Itse tuossa törmäsin hienoiseen teknisen ongelmaan, enkä ole saanut sitä korjattua, mutta ei se mitään Kuvausongelma. pelaamista vaikuta. No siinä on täpliä ja se kirvelee, kun käy pissalla. Eikä jostain syystä noi spell- ja item-efektit ei toimi oikein noille NPC-hahmoille. Esimerkiksi vaikka light-efekti tai torch, niin ei tule niinku sitä valoa esimerkiksi ollenkaan. Ja mä en tiedä yhtään, mistä se johtuu. Mä oon yrittänyt tuossa jonkun aikaa sitten korjailla, mutta Kokeillut jotain antibioottista voidetta laittaa siihen. niin, Citromax-kuuri varmaan. Pepantteen. Pepatteen ja Jos mä vaan tapetan peset ennen kuin Niin, ne kerkee niin, sytyttää valloon, niin sitä se ei niinku oo. Ootko Machine Guardilta pyytänyt jeesiä vielä? Oletko kokeillut käynnistää sitä uudelleen? Sitten Omnissa on jo. Vähän Yön yli pitää semmosessa etikkakääressä. Vähän suitsukkeita, kato Kyllä, nyt tulee koneen ääressä. ohjeet. Se taisi ollakin Viitelet punainen sitä. lohikäärmeen ääniä, mitä sieltä kuului sieltä puutarhasta viimeisessä siellä loppuun. Päästään kärsimään. Viiltelet sitä tammenlehville. Voi tammenlehvät. Joo. Ei kai siinä. Ruvetaanko ryskemään? No sitä tässä vähän niin kuin ootella. No niin, oikein hyvä. Kaikilla näkyy kuva, kuuluu musiikit, kuuluu puhe. Selvä. Kuva tuloo, kaikki tuloo. No, aloitetaan. Viime kerralla kuultiin veret seisauttava kiljaisu. Juhlat Aldorin kartanossa jatkuivat pääruoan merkeissä. Tarjolla oli pitkään haudutettua hirveä ja perunaa sekä kastike, jonka alkuperäistä kukaan ei kysellyt. Oakrend oli tässä vaiheessa jo vahvasti hengellisellä tasolla ja päätti lähteä happihyppelylle selventämään maailmankuvansa. Hoiperellessaan salia ympäri hän kuuli huhuja Rostlandin takamailla liikkuvista rosvoista sekä heidän johtajastaan, luihin pukeutuvasta peuraherrasta. Käl puolestaan törmäsi jälleen violettiin verhoutuneeseen Tartuccioon, joka oli selkeästi eri nuotilla liikkeellä. Gnoomi oli ilmeisen otettu Kälin pääsystä paroni Drelevin puheille ja lahjoitti hänelle oudon korun sovun merkiksi, mikä ei herättänyt lainkaan epäluuloja. Varkan tokeni välittömästi pääruuan saavuttua. Velho söi kuin mies, joka ei ole varma näkeekö huomista, ja sammui hetkeä myöhemmin penkilleen kuorsaten kovaäänisesti. Jessan päätyi keskustelemaan elämän tarkoituksesta Harrim-nimisen emotionaalisesti epästabiilin kääpien kanssa ja sai vastaukseksi filosofian, jonka ydin oli kaikki kuolee, millään ei ole väliä ja toivo on turhaa. Tunnelma oli katossa. Rintaro puolestaan keskittyi tärkeämpiin asioihin, taisteluihin. Hän tenttasi Amirilta alueen hirviöt, rosvot, soturit ja Aldorien miekkailutyylin ja totesi ne turhan hienosteleviksi, parempi lyödä suoraviivaisesti ja kopaa. Pentik yritti päästä aatelispöytään juttelemaan Lady Jamandille, mutta vartijat estivät hänet. Tästä hän veti täysin loogisen johtopäätöksen. Hallitsijan voisi ilmeisesti haastaa kaksintaisteluun ja voittaessaan saada itselleen koko valtakunnan. Illan mittaan kuultiin lisää huhuja eläindemonikultista, hirven kalloamuleteista, kummittelevasta sillasta sekä etelässä asuvasta erakosta, joka asuu puussa ja puhuu eläimille. Vargan kruunasi illan ilmoittamalla olemassaolostaan öljyisellä peräeruptiolla, jonka siivoaminen jätettiin yksimielisesti luonnon vastuulle. Lopulta Lady Jamandi Aldori nousi seisomaan. Hän kiitti kaikkia paikalle saapuneita ja kertoi, että seuraavana aamuna keskusteltaisiin valtakirjoista, luvista lähteä valloittamaan anastettuja maita ja perustamaan omia valtakuntia. Sankarimme ohjattiin majapaikkaansa kartanon itäsiipeen. Ulkona riehui ukkosmyrsky, muuten yö näytti rauhalliselta. Kunnes käytävästä kuului veret seisauttava kiljaisu. Pentik rykäisi oven auki ja käytävässä odotti musta-asuisia salamurhaajia tikarit käsissään. Pentik kaatoi ensimmäisen ketjunuijallaan ja Vargan katkaisi hiippailijan Reisi Valtimon tikarillaan. Jessan ryntäsi käytävään ja tuikkasi hyökkääjää mahaan. Käl viimeisteli miehen työntämällä kuppamiekkansa äijän poskesta sisään. 3 hyökkääjää kaatui hetkessä.
Käytäviltä löytyi verta, ruumiita ja yksi irtonainen käsi ilman omistajaa. Osa kartanosta sulkeutui kalteriovilla äänekkäiden pamausten saattelemana. Ainoa reitti eteenpäin näytti johtavan sisäpuutarhaan. Puutarhan ovien takaa kuului henkilöiden keskustelua. He selkeästi etsivät jotain. No ei kai siinä sitten muuta kuin ovi auki. Niiden peräeruptio. Mä olin siellä kanssa, että mikä vitun peräeru. Pidän itseäni tähän täysin Se syyttömänä. tulee. Minä pidän itseäni tähän täysin syyttömänä, sillä tämä oli meidän muistiinpanojen kirjoittajan suora lainaus hänen tekstistään. Oliko mä Mun mielestä se kirjoittanut oli niin, tuolla? mun mielestä se oli niin hyvä, että mä pidin tämän tästä ihan. Se oli niin hyvin kirjoitettu, se peräeruptio. Miksi No mä vaan- en muista kukaan eruptio? Se on vaan se plagiaatti, mikä itse siellä, että jos kukaan lähtee ikinä tekemään tästä oikeasti pitää ilman lupaa, niin peräeruptio kuuluu Peräeruptio. heti. Heti Se on tiedetään, todella mistä juttu. johtuu. Joo. Mikään pistä tavaramerkki vetää. Joo, sieltä kuului tosiaan ovelta niitä ääniä. Siellä möreäääniset hiippailijat ihmetteli kovasti jotain. Etsivät selkeästi jotain siis. Ja Pentik avaa oven sinne pimeän puutarhan puolelle. Ja sieltä selkeästi kuuluu ääniä vähän silleen, niin kuin, että joku tulee. Äkkiä! Valoa! Ei näe saatana mitään. Sitten kuuluu semmoista vähän kahinaa ja jotain ting, pum, pum, kolahtaa sinne johonkin kovalle ja sinne syttyy semmoinen ting, ting. 2 valoa sinne huoneeseen. Siellä on 2 semmoista siltaa, mistä te tulitte yli aikaisemmin edellisenä yönä. Ja siellä lorisee vesi siinä vesiputouksessa ja siellä loistaa nyt semmoinen pienet kivet siellä niin kuin sillan, molempien siltojen suurin piirtein keskellä, mitkä hohtaa. Koko tila on sellaista niin kuin kellahohtoista kirkasta valoa. Ja Pentik näkee siellä huoneen tavallaan vastarannalla. Sitä mä yksi hohtaa täällä. Saatan ihan tätä peliä joskus. 6 mustiin pukeutunutta äijää. Jostain syystä saatana nää. Ootpa ihan tekninen ongelma. Problem. Niet problem. Joo, nyt. NYT. Siellä vähän semmosessa muutamassa vähän niinku kuppikunnassa siellä selkeästi jotain etsimässä. Säikättävät siellä. Yksi kohtaa nyt jostain syystä. Ja no kun ei sillä ole torttia. Oota, tehdään se uusiksi. Ärsyttää se vaan. Ja ei mitään. Lähdetään rollaamaan kombattia Kevinsiin. Jos saanko argumentoida sen pohjalta perusteella, että mä menin siihen ovelle kuuntelemaan ensin, ja kun ääniä kuului, päätettiin rynnätä sisään, että saisin heittää Athleticsillä ton initiativit. Saat kyllä. Koska Pentikkihän siis syöksyy Juu. sieltä välittömästi niin kuin Kyllä. juoksijalkaan. Vastaa oikein loogiselta tänne. Suoraan kuin quick save. Lähdetään katsotaan initiative listaa. Viikkoinen quick save saattais olla paikallaan. Hakkaaks Julius se F5 justiinsa se? Että jos lähtee pelistä ennen kuin kuolee, niin sit se ei oikeesti kuolisi. Niin, mulla on blue screen, mitä tapahtuu, voidaanko rollme? No, katsotaan nyt miten meidän käy. Ei nyt ruveta heti. Mitään. Ei kai siinä. Ihan mielenkiintoinen toi initiatiivistartti tossa. Olihan kaikilla se 1 hero pointti kaltain settorin alussa. No, very nice. Kyllä. Very nice. Joo, se ensimmäisenä vähän hätkättää se kukka siellä. Saatana. Ja sit se kaivaa taskusta jotain. Ottaa sen esiin. Action, toinen action. Ottaa Pentikin sieltä targetiksi. Ja heittää se pullo oranssi ja se syttyy vielä siinä niin vähän mennessään ja heittää sieltä suoraan Pentikkiä päin. No hyvin. Osuu. Räjähtää semmonen tulipullo siitä Pentikin päälle. Pentik ottaa tosta 9 damagea syttyy tuleen ja siitä Jessan ottaa kanssa splash damagea 1, kun se tuli roiskahtaa siitä päälle. Mikä tää persistentti on jostain Alchemist Firesta? Hyi saatana. Sieltä se tuli. Ja siinä meni 2 actionia. Viimeisellä actionilla vetää itselleen tikarin käteen. Tuolta tyyppi juoksee tonne sillalle tuolta reunaa pitkin 1 actionilla. Tokalla actionilla vetää pienen varsijousen käteensä. He.
Jälleen kerran ovelta näkyvän pentikin kohteeksi ja ampuu. Ei osunut. Ei osunut. Menee just suhahtaa sen vasama siihen niinku tavallaan pentikko avannut sieltä semmosen leveähkö oven, niin siihen oven karmiin suoraan pystyy. Toi kaveri päättää juosta tuohon sillan toiselle puolelle. Tai tohon. Vetää käteen. Vetää käteen pitarin. Joo, se jää itse asiassa siihen. On toi tuolta takaa kaveri, se vetää myös pikaisesti varsijousen esiin. Tai Pentikin sieltä targettiin, kun se näkee sen just sieltä hienosti ja lasauttaa menemään. Sieltä tulee niinku toinen nuoli, ensin osuu siihen vähän väistää, niin se osuu siihen niinku seinämään. Samaan aikaan näkyy, kun sieltä kaveri juoksee jonnekin sillalle sieltä ja tulee toinen nuoli, niin Pentti kehtii sitäkin vähän kumartaa, se menee sen päästä ohi. Siinä oli sitten viimeisellä actionilla se lataa sen varsioisen puolesta. Rintaron vuoro. Rintaro näkee, kun siellä ovesta sitten valot tavallaan valaisee sen tilan ja siellä näkyy jotain mustapukuisia äijiä muutama siellä. Ja sitten näkyy, kun Pentikotti tulifullosta hittiä ja sieltä lentää vasamoita sieltä toiselta puolelta. Mitä tekee Rintaro? Joo, Rintaro oli ehtinyt laittaa vihdoinkin ton kaikki panssarinyörit päälle ja tuli sieltä edellisestä huoneesta ulos ja näkee, että kaikki on kuollut, niin läpsäsee kylkeään turhautuneena. Lähdetään liikkeelle, näkee tilaisuuden ja rynnistää heti porukan ohi ovesta ulos ja tokalla actionilla liikkuu tähän itse asiassa samalla kun syöksyy sieltä, niin vetää miakkansa tupesta ja sivaltaa samalla. Oi. Se on just asettunut siihen niin kuin sillan kärkeen tavallaan odottamaan, veti tikarin esiin ja sitten yllättävän notkeasti ja taitavasti se kääntää sen tikarin kahva ylöspäin sillä ja blokkaa siinä terällä sen sivalluksen siitä, kun Rintaro syöksähtää sieltä ketterästi ohi. Jes, siinä se. On toi tyyppi. Sieltä näkyy, kun se Rintaro pelmahtaa sinne huoneeseen, niin se mikä helvetti toi on? Vetää sieltä vyöltä varsijouse, ottaa Rintaro targetiksi tai semmoisen hand crossbow siis. Ja miksi sitä nyt sitten sanoisi? Ja ampuu Rintaroa. Rintaro ehtii niinku tulee sieltä puolittain vähän liukumalla sieltä, koittaa sivaltaa sieltä miakalla sitä kaveria, se blokkaa sen alakautta samaan aikaan, kun se on nousemassa niin takas pystyyn, niin tuohon olkavarteen selkäpuolelta osuu joku ikävä tunne, kun sinne varsioisen vasama. Oi Jesus. Ja viimeisellä actionillaan lataa varsioisen tuolla. Oprent kanssa ei hirveästi näe sinne huoneeseen muuta kuin, että sinne syttyi valot ja sieltä Rintaro ampasi sinne huoneen sisään ja siellä vasamoita lentelee edestakaisin ja kuuluu jotain huuda. Mitä tekee? Ögrind. Vaihtajat vähistä tietämään. Eikä ole. Muistakaa, että voitte juosta omien läpi ihan vapaasti. Joo, Mites toi? No guidance on. Pyydät esi-isiltä neuvoja ja saat itsellesi, oliko se itsellesi tai jollekin, ei sillä ole väliä. Tai jollekin. Joo, se on one target tai one creature. Plus ykkösen statuspenaltia johonkin. no perkele. Kun mä juoksen sinne huoneeseen, huudan vaan Rintaro. Sitten tässä muu menttää. Ja riittää just siihen. Näet huoneen sitten kokonaisuudessaan siellä tosiaan leveäkö joki virtaa siinä alhaalla pohjoisesta etelään. Siellä on 2 siltaa molempien siltojen päällä ja takana on porukkaa. Ja Rintaro on siellä just kääntynyt silleen, että sä juokset siihen, niin samalla siitä tavallaan katseen edestä lentää semmonen varsiousen nuoli sinne. Ja just kun Rintaro on siellä semmoisessa slaidissa, se osuu sitä selkäästä, kääntyy sinne ylös sellaiseen valmiusasentoon katana kädessä. 2 actionia on jäljellä. Annetaan vähän sähköä jollekin. Mikäs toi Rintaro? Se on just se. Lead from one target to another. Eli voinko mä itse valita, mitkä targetit on? Kyllä, one or two creatures. Mutta ne pitää olla vaan vierekkäin. Niin, kun se osuu niinku yhteen ja sit sä voit päättää. One or two creatures, I think. Tässä on muuta sanoa. Eikä se, kunhan ne on 30 jalan etäisyydellä. Niin. Ei sitä kai. Niin saat valita 2 tyyppiä, johon se osuu 30 jalan sisällä toisistaan. Ja tässä tilanteessa ne taitaa olla ihan ketkä tahansa.
Niin just. Jopa Mä otan kauemmaista sit Tommi, keskenään. mä otan Tommikaan tuossa rintaron vieressä ja sitten se, joka on siellä toisessa päässä siltaan. Ja tuo. Joo. Rollaan damage sieltä, mä rollaan tosta noin refleksiseivit pois. Molemmat oli success, eli me ottaa molemmat puolikkaan damage. Joo! Sieltä lähtee, juoksee tosiaan siihen huoneen sisälle, katsoo vähän ympärilleen, just se nuoli lentää sinne, sit näkee sen niinku tilanteen, sit nostaa sen Ogrin nostaa molempia käsiä vähän tuohon sen niinku kasvojen eteen. Sit sen silmistäkin alkaa tulee sellaista salamointia ja sit se niinku jostaa niistä silmistä niihin käsiin ja sit se niinku ampuu semmosen niinku toi, mikä se on se Darth Sidious vai mikä se on se Sith Lordien pahis, kun se lähettää sormien päästä aina sellaista salamaa, niin sieltä ja sit se niinku jysähtää vielä silleen, että se valaisee hetkeksi koko huoneen, kun se jostaa niinku siitä ensimmäisestä tukasta siihen toiseen semmosen salamalinja. Pentik. Kuinka syvältä toi tapahtuu. näyttää toi vesi? Kuinka syvää se on? No, aika vaikea on sanoa pimeässä. No, mutta siellähän on 2 valoa. No joo, kyllä, mutta sit, no sä veikkaat, että se on ehkä noin 5 jalkaa. 5 jalkaa syvää. Joo, Niin. suurin piirtein. Pää pysyy just pinnalla, mutta et joutuu huimaan. Virtaus ei ole kauhean nopea, mutta No, fuck it. Defensive Advance. Painetaan tuonne. Defensive Advance tarkoittaa siis kilpi nousee, tulee stride ja sitten lyödään äijää päähän. Tai sitten ei lyödä, vaan heitetään vitonen ohi. Ja jäämme siihen, mutta ei jäädäkään. Mä käytän vikan actionin siihen, että mä kellahtaisin ton aidan ylitte tonne veteen. En jätä mitään sattumanvaraa. siinä ei taida olla rikollisesti. Ei vittu. Ei. Redcon. Not gonna do that. Se on huono idea. That's a bad idea. That's a bad idea. Kukas se oli seuraavaksi? No joo, ei mun tarvitse taunttaakaan. Mä koitan lyödä sitä uudestaan. Sori. Oho. Natural 20. Noniin. Hyvin yritetty lyö. Saanko mä opt-outtaa taas tosta vitun? Saat, joo, sehän on sovittu, että se on vähän semmonen valinnainen Joo, lisäflavor. koska Ei se mitään saa vaan pakko. concussionin ja normal damage, koska mä haluan tappaa sen nyt, niin Pentikin tulee sinne kilpitanassa marssii siihen se eteen, huitasee se ensimmäisen. Se laskee väistää silloin, että se laskee pään alas. Ja sitten saman tien kun se nostaa sen pään, niin sieltä on tulossa jo toisesta suunnasta uudestaan. Ihan suoraan leukaan, sillä lailla, että koko alaleuka irtoaa. Se kumartuu silleen sit se on ja tulee saman tien vastapalloa ja se on niinku massive damage. He's gone. Sitten heität tuolta vielä toi recovery checki tohon. Ei jäänyt siihen kuuteen. Edelleen tulessa. Se on toi viimeinen kaveri. Se katsoi sieltä pitkältä, että ei saatana, yhtäkkiä tuli niinku salamoita ja joku koiranpennon näköinen mursu hyökkäsi sinne toiseen päähän. Se oli ja ritari toisessa päässä. Sekin nykäsee ton pullon vyötä. Rafkaa sieltä tulemaan. Se on vähän pelisankana. Riittääkö sitä range? Eikö se tule lähelle? Se liikkuu tohon. Joo. Sitten se samalla siinä juostassa vetää sinne, koittaa heittää sinne Ogrendiin päin, kun näki, että sieltä tuli jotain salamajuttuja. Mutisee siinä mennessä. Saatana, pelkot saatana. Kuuluu semmoinen pieni. Sitten se heittää sieltä tulipullolla, just osuu. Voi haftaa liekit sieltä. Hyi. Ogrendi ottaa 10 tulidamagea ja syttyy tuleen. Se oli sen vuoro siinä. Esson, näet just kun siinä roihatti Ogrendi pieniin liekkeihin. Eli tämä V yli pystyy juoksemaan. Se oli kuuleman mukaan 5 jalkaa syvää, että aika Arvion pahasti joutuu kahlaamaan. Niin, nopea arvio. Käytännössä arviolta niin joutuu ihan uintihommiin. Virtaus ei ole kauhean vahva, mutta uimaan joutuu kyllä. Mut täällä on täällä on niinku aukko, mistä pääsee, koska toi on Ai sillä on se. leivottu kylmäksi. Joo, ja toi sitten on
tuolla kupsahti justiinsa suohon, niin sieltä pääsee suoraan yli, jos haluaa. Tässä juoksee tuohon ja humahuta. Ai niin, kun sä minimaksasit Niin, sulla oli itsellesi reach. ton reach Kova. weaponin. Siinä samaan aikaan, kun Jesson lähtee niinku kans rampaseen juoksuun sieltä edellisestä huoneesta, niin siinä just vieressä jysähtää tulipullo siinä Ogredin päälle. Ogred syttyy tulee ja se juoksee ja kääntyy vähän silleen, niin menee sinne reunaan pitkin, näkee, että Rintaro on siellä kanssa just ottanut niinku nuolta ja kääntyy ympäri valmiusasemassa, niin Jesse tulee siitä ja vauhista työntää sitä. Ja Meisselin nimi voisi suomeksi olla sitten. Sieltä pitkältä tuikkaa menemään. Sillä on just ollut siellä niinku tavallaan se torjuntaliike menossa. Sillä on puolustus vähän silleen auki. Just kling, se on torjunut sen ja sit siihen tuleekin suoraan sinne niinku kainaloon. Se uppoo. Suoraan kainalosta sisään pitkä terä ja kaatuu siihen. Koristettiin. Eiköhän mä nyt sitten. Noble Brand. Heitäkö mä vaan D10 nyt? Mä en tiedä. Ei. Mut D10. Mä en tunnu. Ota 6 fire damagea sille. No sehän kuoli se äijä. Ai kuoli äsken. No kuoli. Miksi sulla ei näkynyt päällä, että se kuoli? Kyllä se tossa kuolla kupsahti. Ja Näkyy se on, pääkolla. heittänyt sen mun mielestä tuohon damageen jo. Siellä Eikö lukee tuo- Noble Branch plus 2 firea. Niin, mutta se on eri. Se on eri, kun se on niin... Okei. Joo. Se ikoni on siis niin oli... Siellä on Divine Sparkki. Sitten tuo Noble Brand... Tai Strike Breed Rend on se, että yhdellä actionilla sä voit lyödä sen niin Weapon Dine verran sitä Spirit Damagea tai... Tässä tapput se Fire Damagea. Sitten niin se auto hittaa siitä. No mutta se kuoli sillä heti. Sä seivästit sen siihen. No voi vittu. Haista porsun paska. Ja sit mä teen niin Shift Immanence ja siirrän tuon minun niin Divine Sparkin tuohon niin Victor Fretti. Sen Strike Break Rendin, jos sen verran saa retconnata, että turhaan mä lyön varmaan ruumista. Joo. No kyllähän Niin, Tuomas vaan. heti, että Niin. sä lävistit sen vartalon sillä pitkällä terällä suoraan kainalosta toiselle puolelle. Saatan, siinä oli. Odota Julius. Ihan itse kauan kahden. Joo. Kiva! Lisäaikaa miettiä. Työkaluja ei muitakaan hirveästi. Riippuu siitä, että mitä löytyy tuolta oven takaa. Todetaan. Oran, anna mennä. Nonni. Ekaksi saavutaan tähän ja... Mikä helvetin Victor's Reef? Oh my god. Selvä. Ja plus se on catch place. Joo, näit just siinä. Lähit vähän niinku Jessanin perässä. Jessan kurvasi just vähän ennen sua, kun Ogrendiin räjähti semmonen tulipullo. Sitten sä näet, kun Jessani meni sinne sivuun, näkee just kun Rintaro sivallus blokattiin ja toi Pentikki siellä alhaalla viistää yhdeltä puolen päätä irti piikillä ja sitten samaan aikaan Jessani vetää kisarmilla suoraan kainalosta sisään. Nyt sä oot siinä niinku silleen, let me at him. Let me Adam. Tosiaan, mutta ei täältä kyllä mitään lähestymistapaa, mitä Käli arvostaisi, niin oikein ilmenen, niin Käli vapaalla kädellä ulottaa tonne vyötäröllensä, nappaa throwing knifein sieltä, ottaa tosta väärä työkalu, lähimmäisen limanuljaskan ja lähtee heittää tätä puukkua päin sitä. Okei. jaa, mitäs tulee fumble take? Stand 1. Stand one. Otetaan vastaan, jos sä laitat sen voimaa siitä mulle. Heropointtejakin on. Joo, on. Ehkä tää ei... Ehkä tää ei. Amazing miss. Mä en oo missään välittömässä vaarassa, niin Se kello vaan silleen, että ai sä tänään kun ei. Joo, Pääsi eli juoksee tilanteeseen. sinne, sit se näkee just sinne niinku tuli räjähtää edessä ja Jessani seivästää ja sit se nopeasti kattoo ja vetää sieltä vyöltä sen heittoveitse, heittää sinne niinku Pentikin suuntaan, että ota siitä. Ja se menee niin vitusti yli, että se ei ole ikinä elässään heittänyt. Se oli niinku semmonen oikein kaarva baseball tavallaan, semmonen niinku, ja se jää niinku, suu auki katsomaan sitä sinne, minne se menee. Ja Miten voi olla? Joo, se Käli tuli niin kovalla taistelukiimalla, että se veti 360 tosta ovesta ulos ja heitti pyörähdyksen 360 päätteeksi sen no-scope. puukon, niin eihän se nyt mihinkään. Niin. Ja heitti vahingossa vasemmalla kädellä. Joo, Oli eihän tää. mitään intoa. Sinne meni. Hämmennys. No, mutta sehän oli
sitten Varganin vuoro. No perkele. Lähdetään hän varppailee Voidia. Tarkentaisin tätä. Joo. Sen pitää heittää se Fortitude. Joo. Sori, mä jäin. For goodness sake. Fortitude. Haista perit. Heitä damage. Sieltä niinku kukaan... Eikö se osu? ei- Lol. No siis heitä damage, Joo. se on Joo. suksessa, kun se on basic, niin se Ai, ottaa ai. puolikkaan damage. Oho. No joo. Se Varganin silmät niinku yläkautta tavallaan valuu semmoiseksi liilamustaksi niinku kokonaan. Ja sitten siellä sen roiston niinku pään päälle, se vähän niinku lähtee niistä silmistä ja ilmestyy sellainen niinku keilapallon kokoinen musta liilapallo, tämmöistä niinku void energiaa, mikä niinku tavallaan kytee tai säkenöi pikkasen siinä pään päällä, ja sitten se tipahtaa siihen sen äijän päälle. Peittää se hetkeksi aikaa kokonaan tällaiseen energiaan, mutta se ehtii just vähän hyppää silleen, että se ei ihan ei kuitenkaan kokonaan peitty. Jos se kerkesi vähän väistää, niin se meni snadisti ohi siitä. Se otti vaan osan tästä. Yksi actioni olisi vielä vissiin jäljellä. Että Joo. Varka menee tänne nurkan taakse. Hihittelee iteksiä. kolmanta Huutaa vaan perään, että siitä sait! Syö jotain eilisiä ruoan tähteitä siellä samalla. Sittenhän me mennään tonne Top of the Round. Se on viimeisellä actionilla ja edellisellä kiekalla se oli ladannut ton varsijousensa. Se katsoo, että tuli niinku salamaa ja samaan aikaan se vetää niinku, vähän niinku pistoolimaisesti sen ladatun sieltä ja sitten sen näkee, kun Jessani on seivästänyt sen friendin siihen. Ampuu Jessania. Se on jo niinku vauhissa, se on tavallaan liikkeessä jo siinä. Se ampuu, se tiputtaa sen samalla, se lähtee liikkeelle ja droppaa sen varsiolten. Vetää tikarin vyöltänsä ja tulee semmoista niinku vähän, se ärisee vaan tikari. Se on vielä vetänyt sen tikarin käteen ja sit se tulee niinku vasen käsi edessä, se tikari tuossa oikeassa ja murisee ja juoksee siihen eteen. Selvä. Sen kaveri oli myös ladannut sen varsijousensa ja vähän semmoisen tutisevin käsin, kun se kanssa näki, kun se parin kaveria toiset lähti puolet päästä ja toiset tuli yhtäkkiä vaan sinne niin selkäpuolelta kauhea terä läpi. Ja kertsettiin vielä vähän salamallakin noita tossa, niin se Oakrendin tuot kuitenkin se velhovi. Se mutisee se itsekseen. Ampuu varsijousella Oakrendia. Miksi se kuulostaa noin pikkupojat? En tiedä, minkälaiset äänet sulla on siinä käytössä. No sulla on Humanoid Feminine B käytössä, niin ehkä siksi. jos mä vaihdan sen sulle. En mä saa vaihdettua. Kesken kompattiin varmaan. Vaihdetaan se joskus myöhemmin. Se on nyt Feminine B. Sitten se haparoivin käsi vetää se semmoisesta pienestä nissäkästä uuden nuolen siihen vasemman. Ja ottaa ton Jessanin vielä targetiksi ja ampuu Jessania. Se on tämän sen pois viimeisellä actionilla. Mut se oli niinku nopeasti sieltä Huterin tutisevin käsin, että se lentää jonnekin sinne. Kuuluu semmonen niinku leaves rustling, kun se osuu jonnekin sinne kukkapusikkoon. Se meni niinku aivan Rintaro on just slaidannut siellä, sen lyönti blokattiin, osu selkää, nuoli, se kääntyy niinku valmiusasennossa siihen ympäri, niin siinä on jo Jessani sen selän takana, ja se lävisti sen ensimmäisen äijän. Kun se kaatuu siihen niinku lävistettynä, niin sieltä ryntää just Jessania kohti siihen teidän väliin äristen sellainen hikarimies. Samaan aikaan, kun sieltä lentää vähän nuolia ja kaikkea vielä lisää. Mitä tekee Rintaro? Joo, siinä kun kääntyy ja haparoi kädellään sinne selkään, että saa katkaistua sen nuolen varren siitä ja näkee, että siihen on tullut tyyppi ja Meinasin Kuita sanoa, sen että nyt kun vingillä. pelaamisesta on niin kauan, niin haluan muistuttaa Off-Guardi on erittäin voimakas debuffi, jonka voit antaa flänkkäämällä. Totta. Ja toi on kuollut toi. Joo, jos ei se sulle näy, niin toi on tosiaan delannut äijät. Yes. Se nyt on, no, Ottaa siihen askeleen ja sitten Vicious Wingillä. eli sun pitää valita se Vicious Wingi siihen lyöntiin mukaan. Taitaa lähteä anime-tyylillä sieltä. Oota. Tuleeko se tohon?
täpätään sillä checkboxilla. Joo, ja mutta heitetään tuleeko se damage. niinku Damage rolliin, kun se lasketaan vai Kyllä. tuleeko se tosiaan attack? Eli Eli nyt sieltä sun actions välilehdeltä täppäät sen Vicious Wingin, että saat sen damagen oikein. Miten tää menee? Eli menet sinne sun character sheetille, actions välilehti ja siellä yläreunassa on semmonen Vicious Wing, missä on semmonen ruutu, niin painat sitä valkoista ruutua, että sä täpäät se itsellesi. Löytyykö? Tämä vai? Ei kun nyt se vaan linkkaa tavallaan sen skillin niinku uudestaan. Eli meet sinne niinku ihan ylös, scrollaat sinne sen attackien yläpuolelle. Joo, siellä. Just. Ja sitten kun sä klikkaat sen damagen, niin nyt sen pitäisi laittaa automaattisesti se Vicious Wing siihen. Muista klikkaa kriti. Holy moly. Oh, mother! level 1. 44 namaa. 44 damage. Sitten pääpuolella. Kyllä mä sanoisin, että Tää lähti Siis kyllä anime-tyylillä sillä 5 tossa. Ei, tässä on Kirsikkapuun erälehti putoaa Koko kroppa keväällä. kahteen osaan. siinä kun Rintaro lähtee lyömään, niin huutaa syöksyvä Pääskynen! Lyö 2 käden alas ja siitä samalla liikkeellä ylös. Hartiasta hartiaan. Leikkaa sen veen irti siitä. ja sit se Päät kuuluu siitä. vaan semmonen niinku terävä miekka, semmonen viilto, sit se jää vielä niinku semmoseen asentoon seisoo se miekka 2 käden vähän ylöspäin silleen. Sit kuuluu semmoset slaidaavaa ääntä, kun se äijä menee useampaa osaa siinä viistettynä shashimiksi. 44 damagea level 1. En mä tiedä, meni ihan sanattomasti. Teleporttasitko Oma. sen taakse? Shadow Step. Se oli siinä. Vuoro eteenpäin. 3 actionia. Yes. Se on siellä. Se kaveri vetää käteen tikarin. Aggressive slapping. Se vetää tikarin sieltä ja lähtee sillä sitten mäiskimään tuota pentikkiä. Aha, onpa hyvä. Yksi tikari viilto. Se on niinku, se pyöräyttää, kun se vetää sen, niin se pyöräyttää sen silleen, että se terä on niinku alaspäin, se pitää siitä. Sitten se viiltää tuosta sen kasvojen edestä ja lähtee vielä semmoiseen kämmenlyöntiin sit takaspäin. Se vaan siis niinku semmoista target practice, se vaan lyö pentikin kilpeä sillain niinku. Niin, joo, se niinku viiltää ensin siitä niinku tavallaan kilven yläreunasta, kun pentikki vähän nostaa sitä. Ja pentik vaan kääntää sitä kilpeä samalla, kun se tulee sieltä niinku ja lyö siihen kilven keskelle. Sinne. No tällä on hirveä kokemus vissiin tappelusta. Okren, teidän vuoronne. Paljon asioita tapahtuu yhtä aikaa. Sitten tuli Vasamaa ja siellä Rintaro tekee shashimia yhdestä äijästä ja pentik tappelee siinä heti toisella puolella sillan reunassa jotain epäpätevän näköistä äijää vastaan. Anna mennä. Mitä teet? Olet myös tulessa. Niin joo, miten voi, kun mä oon nyt liekeissä, niin mitä mä niinku voin, voinko mä tehdä asialle mitään? No, joka vuoron lopussa sitä yrittää sammuttaa. Ja sitten voi totta kai kuvailla keinoja, joilla yrittää sitä sammuttamista tehdä, niin siitä voi saada sitten hyviä siihen rolliin tai sitten DC:tä alemmaksi. Niin sit vuoron lopussa. Niin, tai sit, Vai? siis voit käyttää actionin siihen, että sä yrität sitä tukahduttaa sitä liekkiä. Se on niinku- Mä nyt oon veden äärellä, niin voinko mä tavallaan siitä heittää, mennä vaikka polvilleni ja upottaa itteni siihen jokeen sen verran, että saa liekit pois. Onko tällainen mahdollista? Onhan, totta kai se on mahdollista. Mutta se on kuitenkin vähän öljypohjainen. Se tuli. Tästä on ihan säännöissä, että esimerkkinä, Jos- jos olet tulessa ja upotat Joo. itses veteen, niin GM discretionilla se voidaan niin kuin handwaveata se rolli, eli ei siihen tarvitse silloin rollata, Nyt jos ei puhuttu- asia on itsestään selvä. Mutta nyt ei puhuttukaan veteen astumisesta ja itsensä upottamisesta, vaan vedellä itsensä sammuttamisesta. Mutta ei se niin iso liekki ole, että sä käytät sen actionin siihen, että sä roiskit itsesi päälle vettä, niin et ole enää tulessa. Yksi action. Sitten tuo kaveri tuossa pentikin vieressä, niin mä taidan tuikata sen tuleen. Tai yrittää tuikata häntä tuleen. Ignitiolla. Sitten pitäisi olla range. Joo, on siinä. Range on 35 feettiä. Eli sä voit sieltä sun omasta spellistä tuolta chatista valita, että onko se nyt se range vai melee. Nythän se on se range, niin klikkaa sieltä. Ota targetiksi se äijä ja klikkaa sitä. Jep. Ja siitä vaan attack. Attack. Sen verran se saa itsensä sammutettua siinä vedellä, katsoo mikä tilanne.
Sitten koittaa niinku napsauttaa sormiin, että sieltä tulisi semmonen liekki, niin se vaan... Ne on niin märät vielä, että ne ei napsauta kunnolla, niin se ei lähde tulee. Semmonen pieni kipinä vaan, mutta ei lähtenyt kunnon liekki. Valitettavasti meni ohi. No siinä ne 3 actionia oli, että ole enää tulessa. Pentik, teidän vuoronne. No, Olette edelleen tulessa. joo, me olemme edelleen tulessa. Good sir. Mutta Pentikki siitä vaan kääntää katseensa, ottaa ne 2 iskua ensin tuosta kilpeä kääntää katseensa tätä seuraavaa kohdetta kohti ja tappavan rauhallisesti vaan. Ottaa vähän vauhtia siihen nuijaan. Koittaa lyödä, eikä osu. Ne katsoo, että no, nyt tässä on vähän jotain huonosti ja ottaa vähän paremman asennon siinä. Ja askel tuohon eteenpäin. Kilpi nousee ylös ja sitten se lyö uudestaan. Noin. Kieltä. Suoraan sinne kylkiluihin piikkinuijoilla. Ensimmäinen. Se on just niinku, kun se on lyönyt siihen kilven reunaan. Sen niinku terä edellä vähän viiltänyt tai pistänyt siihen. Niin Pentik saa blokattua sen ja lähtee heti lyömään vastaan. Niin se kääntää sitä sen tiperiin silleen, että se onnistuu blokkaa sen ketjunuijan pyörähdyksen. Pentikki tästä oikeastaan harmistui yhtään, nostaa vaan sen tornikilpeen vähän silleen niin kuin tavallaan pikkasen työntäen marssii se edelleen ja sieltä kilven takaa vähän puolittain yllättäen, kun se on niin kuin ollut siellä. Se vähän horjahtaa yllättää sieltä kilven takaa, tulee yläkautta suoraan päähän. Ja sitten vielä recovery checki siihen vuoren. Oho. Nois. Sieltähän se. Ja lopuksi vielä Pentikki vähän sukii sen kädellä sillä haroa vähän noita öljyä vaan pois siitä sillä että liekit sammuu. Se on keskittynyt katse siihen. Alright. Se oli tää kaveri. Joo. Vähän silleen, ei saatana, se kattoo vielä alaspäin, kun siellä Pentikki on just silpon 2 äijää sieltä niinku piikkinuijalla ja semmonen niinku massiivisen näköinen kilpimuuri verisen piikkinuijan kanssa tulee, niin se on siellä, ei saatana. Vielä löytyy vyöltä 1 semmonen tulipullo ja se ottaa Pentikin kohteeksi, koittaa nakata silleen. Bro, viimeinen tulipullo sieltä lähtee vyöltä, heittää Alchemist Firea kohti Pentikkiä. Pentik vaan nostaa sen pyyhkäsee sen kilvellä sillä vähän sen niinku semmosen pyyhkäsyn sillä että se vaan räjähtää siihen ja sitten menee tonne pitkin seiniin. Se räjähtää siihen Pentikin päälle. Ja vähän sille roiskuu. Sit se on siellä ihan ja viimeisellä actionilla eli vetää Ikarin esiin. Ja niinku kauhusekaisin tuntee odottamaan selkeästi, että nyt kohta sattuu. Kohta sattuu. Tulee iso pinkki. Big doodle. Jessa. Tuosta otetaan tuo kalibrointi ja nuskavi juosta ja ota, lyö, osu, perkele, älä, Osuuhan se. pääsin 2 hetkelle. Hujauttaa Kerthalle ja Yokohama hujahuta. hujauttaa toisen kerran. Siinä ensin se siellä silloin toisessa päässä lävisti se yhden äijä, se tipahti siihen. Ja saman tien kun se tipahti, niin sieltä tuli niinku se seuraava ton tikarinsa kanssa sille huutaen. Niin siitä salamaakin nopeammin sujahtaa semmonen pieni hyljes, kuuluu vaan ja sit se valuu siitä niinku 2 osaan. Rintaro on siinä semmoisessa asennossa vielä sen katanan kanssa. Jesson, jota ei saatana lähteä niinku, nyt on se hetki. Ryntää siitä niinku ketterästi sen pitkän tikkusen kanssa ohi. Tekee sellaisen niinku sivut, se tavallaan tulee tuolta niin kulmittain olkapään yläpuolelta. Se viiltää pitkin niinku sen roiston rintaa tosta semmoisen vekin ja samalla vauhilla se pyörähtää niinku 360, kääntää sen ilmassa sen kisarmi ja työntää sen niinku pitkittäin silleen niinku Pike Games tyylisesti vielä suoraan tosta palleesta läpi. Se vajos sinne. Voisiko luovuttaa vuoroa eteenpäin, kun ilmeisesti on. Joo, se jäi toi Rosvon vuorolle. Se on niinku noin. Nyt on. Jäällä. Saako reaktiona huutaa ihan kommentin tässä ystäville, että mie luulen, että meidän kannattaisi tuo 1 ottaa elossa. Osoittaa sinne vähän Rosvon suuntaan. No, anyway. Cal vähän edelleen tuijottaa sitä
puukkoa, mikä on siellä jossain yläilmoissa. Mitä vittua? Se ei ole vieläkään tullut alas. Se on jossain tiiliskiven välissä nyt. Joo. Se eka actioni menee siihen tuijotteluun. Siellä se on. Mitä vittu siellä on? Se kun heittää koriksessa yli puolen kentän niin kuin sukkara sisään ja vähän vaan tuijottaa sitä, niin nyt ei vaan mennyt ihan yhtä hyvin. Sitten vähän kuulee jotain karjuntaa tuolta toiselta puolelta, kun siellä menee jengiä lakoon ja huomaa vaan, että Jessa ja Rintaro antaa sillalla sitä hyvää ja katsoo vaan, että no helvetti, selvä, tossakin, tohon mä pääsen. Ja siinä on mun. Joo. Sieltä kattoo vaan. Vähän aikaa niinku vielä silleen ajelettiin itsekseen. Miten se tonne? Sitten tulee silleen niinku snap to. Ai niin joo, täällä oli tää mylly menossa. Sitten siellä just kattoo vähän niinku säpsästä ja näkee, kun Pentikki silpoo siellä toista äijää sivuun. Rintaro on edelleen semmoisessa, se on just viiltänyt poikki se ja sitten yhden kaverin siinä. Ogrendi on napsutteli märkiä sormia siinä se edessä ja Jessoni lävisti sen yhden tyypin ja sitten se päättää, että no kai mäkin pitää vähän osallistua ja juoksee sieltä niinku pääsee sinne toiselle puolelle. Sitten se on Varganin vuoro. Joo, Vargan on nyt hihitellyt siellä nurkassa. Näin. Ja päättää lähteä kattoo, että onko se vielä kaveri hengissä siellä. Näkee, että kuollut, mutta huomaa ton toisen ja kestää taas vähän varppia. Ei siis kuule tätä hienoa suunnitelmaa tässä. On vaan damage. Ilmat mustuu. Pallo sinne. Jysähtää sinne semmoista. Tällä kertaa ei vastustajan ehdisi tätä väistämään. Sattui. Joo. Round 3. Rintaro. Yes. Rintaro siinä, kun on tappanut sen, niin puitasee sivulle miakalla, että veret lentää siitä ja laittaa tämän takas tuppeen. Sitten lähtee kyyryssä juoksee, hujahtaa Jessanin kainalon alta ja swingillä, mutta ei vedä sitä miakkaa sieltä tupesta, vaan lyö sen miakan kannalla, kun vetäsee siitä. Oliko se non-liittali, niin antoiko se -2? Ei, kun se ei ole merkannut. Taisi olla. Perhana, nyt en muista. Mutta jos tossa ei ole länkingiä suoraan laskettuna tohon rolliin, niin sehän nollaa sen kokonaan. Juu, ja en mä, mistä sen tietää, vaikka 16 osuus muutenkin. Niin. Mutta muistaakseni se oli -2, mikä tulee, jos vetää non-liittalilla. You can use a non-lethal weapon to make a lethal attack. Joo, mutta jos sä vedät lethal weaponilla non-lethal attackin, niin se on kans vissiin -2. Jos ei siinä ole non-lethal traittiä. You can use a non-lethal weapon to make a lethal attack. No, tarkistetaan toi. Ei silloin väliä, se osuu anyway, vaikka tohon tulisi se -2. Joo. Se on damage päälle. Mitä? Kato, se on vicious wingi. Very non-lethal. Nyt täytyy sanoa, että vittu, Se vaan räjähtää. se yritys on non-lethal, mutta se osuu sen verran tuohon voimatemppeliin, että ei siitä kyllä jää mitään jäljelle sit päästä. Saanko kertoa, mitä kävi? Saa, ole hyvä. Sieltä kun syöksyy, viimeinen syöksyminen lyö sillä miakan kannalla vetää sieltä tupesta, lyö sillä keskivartaloon. Se on niin kova, että sisuskalus saattaa siellä sisällä. Siis vaikka sillä ei olisi ollut pohjalla mitään tämmöistä, niin toi olisi silti ollut mästissään. Ei niillä ihan hirveästi ole vipareita näillä level 1 pikkuperseillä. Joo, aikamoisia. Mutta se oli viimeinen. Valitettavasti ei selvinnyt hengissä tämä. Jos initiative on ohi, niin Pentikki juoksee välittömästi tonne sen cutthroatin päälle, koska sehän näki, että Rintaro niinku, teki non-liittalilla jotain sillä, että hän yritti vaan tainuttaa sitä ja löi niinku, miekalle, joka on tupessa. Ja menee sinne ja rupeaa ravistelemaan sitä tyyppiä siinä maassa. Et, mistä siellä tulit? Kuka sinut lähetti? No, kaikista ulos. Se ravistelee riveleistä vielä sitä, niin se on ihan semmonen niinku, se vaan niinku heiluu siinä. Ihan siis aivan. Katse liikkuu sinne kylkiluihin ja katsoo, kun siinä on vaan semmoinen niinku, se on semmoinen niinku monttu siellä kylkiluissa. Onnen kokoinen monttu siinä kylkiluissa, että se on painanut sinne niinku sisään koko sen tavallaan varren mitä. Ainoa paikka, mitä tää kaveri kattaa, on vaan sen silmäluomet. Petikin hitaasti laskee sen
ruho siitä maahan ja katsoo rintaroa. Ja sitten se semmoinen grimacing hymiö. Se, No, Siitä ei varmaan saa paljon juttua Erikellä. voi harmi. Että kuoli. Rintaro, mikä se oli se pääskyshuuto, mikä sinä huusit? Rintaro kääntyy eka Pentikkiin kumartaa sanoo, olen pahoillani, Pentik Dono. Eipä sillä. Takas. Näitä sattuu. Mitä sanoo Tero? Onko se jossain niin huitsin Nevadas se nyt se puukko, että sitä ihan turha lähteä edes niinku miettimään niinku noutamista? Se meni sinne niin korkealle No kuin niin. vaan yleensä. Se meni ihan, se oli niin paha critical missi, että se oli tosiaan itsekin niinku amazingly stunned, niin miten se voi sinne mennä. Siellä se näkyy jossain siellä niinku vitun korkealla. Noniin. Jääkööt sinne. Olette tosiaan suuressa sisäpuutarhassa, joka on lähempänä trooppista paratiisia kuin puutarhaa. Siellä on semmosia niinku eksoottisia köynnöskasveja. Se on niinku semmoinen viidakko. Muistuttaa viidakkojokea enemmän kuin mitään muuta. Siellä on niinku kaikkia värikkäitä kukkia ja kasveja joka puolella. Sitten siinä on ne sillat siinä keskellä. Siinä pohjoisessa näkyy semmoinen patsas, suht isokokoinen, tai se on niinku nousulla. Et se menee vähän korkeammalle, mutta se on niinku life size imagery tämmöisestä half-elf-naisesta, jolla on kilpi ja ruusu kädessä. Ja molempien siltojen keskellä, noin osimoilleen keskellä, pönöttää semmonen niinku about kämmenen kokoinen kivi, mistä tää valo heijastuu. Kälottaa muutaman hetken ja... Ei vittu, Varkan kävi täällä jo. Saatana. Olette Joo. hidас! Se on siis Kelillekin tiedoksi, se huone on noin 15 jalkaa korkea. Eli jos sitä veistä haluaa yrittää se hiivetä, niin kyllä se teoriassa on mahdollista. Mutta Jääköt sinne. Ja. siellä on viidakkomaisia köynnöksiä ja muuta. Pentik menee tutkimaan sitä semmoista yhtä kiveä, semmoista hohtavaa kiveä, että mikä homma koittaa nostaa sitä. No siitä se on niin about kämmenen kokoinen kristalli, mikä hohtaa koko ajan valoa. Niin siitä lähtee semmoinen 20 plus 20 jalkaa valoa koko ajan. Se vaan ei ole kuuma, ei polta, ei mitään, mutta se hohtaa niin valoa koko ajan. Eli jonkun kannattaa se toinenkin ottaa varmaan sitten. No, Pentikki laittaa sen taskuun. Näkyykö noissa roistoissa mitään merkintöjä? Siinä tutkii yhtä ruumista, katsoo, että onko vaikka Kälki mitään käy niitä takuita taskuja tai läpi. muuta. Ja koittaa kans sama. Ja nyt kun Pentik huomasi, että valo lähti, kun se laittoi taskuun, että ei mä vittu näe täällä yhtään mitään. Ottaa se kiven takaisin Joo, esille. se niinku... Mä laitoin sen sinne sun inventoriin. Joo. Mä en tiedä, pystyykö sitä tavallaan, Katsotaan. jos sä equippaat sen, niin siitä varmaan tulee se valoa. Heldin one hand. Joo, no niin. Mutta se, että hokkaat se sitä valoa tavallaan. Mä kyllä. tein ton. Joo, no niin. Kyllä se Hyvä. näyttäisi hokkaa. Joo, mä siis tein käsin ton efektin tuohon, niin se on sen takia vähän erinäköinen. Mutta joo, se on siis Everlight Crystal. Ennen vanhaan ne oli Everburning Torcheja, mutta ne muuttui tällaiseksi kristalleiksi tuossa joku aika. Mut joo, sieltä sai sellaisen, tai joku sen toisen siitä sillan keskeltä. Ottakaa nyt semmonen, jolla ei ole kykyä nähdä pimeässä. Kälille ne on ihan turhia. Ettei tuu taas semmoista, mitä tuli prologissa, että en mä näe mitään. Onko se joku laittaa jotenkin etulinja. varusteisiin, vaan sun varusteisiin roikkumaan jotenkin? Vai pitääkö se pitää kädessä, että se palaa? No, Kai se idea on, että sitä pitää pitää kädessä. se vähän on niinku tavallaan niinku pelimekaanisesti. kädessä. Niin, siis tavallaan kädessä, tai voi se sitten laskea lattialle. Tai... Niin. Että ei se varsinaisesti mikään lyhty ole, mutta kaipa se voi virittää, jos haluaa sellaiseen aikaan, että lähtee tavallaan niin käyttämään. Niin, kun mulla on kahdenkään ase, niin mä voikin hyötymään tuosta, vaikka hyvin frontissa. Nattu metagame, mutta täällä on muutama, jotka tarvis varmaan treat woundsia, niin varmaan hyvä olisi aloittaa ainakin semmoisilla, jotka on siinä hyviä. Varkan pöllii itselleen se yhden handcrossbowin ja boltteja. Sieltä niitä. Mitäs tuoltakin? Joo, parikymmentä riittää. Siellä, paitsi että en ole pystyykö treat woundsia tekee ilman sitä healers toolkittiä? Ihan perus treat woundsia. Ei, jos se You have to vaan- hold the healers toolkit. Ei tarvii olla hiiletty. Oliko kenelläkään Wearing or holding. healers toolkittiä? Ei kyllä löydy. Kukaan ei sitä ottanut. Lol. Vittu, mä oon pojat Mulla on kusessa. hiilet. Mulla on hiilet. No niin, no rupeahan sitten paikkailemaan itteen.
Miten sitä käytetään? Siis Street Wounds skillin kautta. Toinen yksi käsi pitää olla vapaana. Ja se pitää olla vielä toisessa kädessä. No, nyt downtimeissa sillä nyt ei ole niin väliä, että onko Ne käsi on vapaa vai kantamissa ei. ei ole väliä. Joo, totta. Niin. Oliko sille Treat Woundsille ihan Se on tulee encounteri alla noissa actionsseissa. merkintästä just katsoin? Mutta onko se eri nimellä kuin Treat Ei, kun se on treat wound. Basic action makroista löytyy. Vaatikohan se sitten just Se healing sun pitää stunsit olla, joo, ja sit sulla pitää varmaan olla, kato toi medicine skilli pitää vissiin olla trained, että sä voit olla. Niin sen takia se ei tuu Aha. kaikille. Niin, siis Kälillä ei ole. Eikä rintarolla esimerkiksi ole. Pelin vaan tässä. Niin piti olla trained in medicine, että voi street rage on. Mulla on medicine Mut siis, elikkä basic action makroista löydät sen treat wounds makron. Treat wounds. 55. No se oli se kuvake, mikä on laitettu sinne, tai pitäisi olla ainakin se basic action makros kuvake kaikilla tuolla hotbarissa, että pystyy käyttämään sitä helposti. Semmoinen Mulla on kultainen näköjään nuoli tuolla pohjalta. Mulla on jäänyt pois. Se voi heittää About se medicine rolli ihan controllia sieltä, ja- vaan se on DC 15 Control-väline pitää medicine rolli. kirjoittaa Niin. Tosta mä heitin tonne chattiin Tanelin, niin sä voit vetää itsellesi ton makron tuolta sinne hotbariin. Niin saat sen makron itsellesi auki, niin siellä on kaikki perus actionit olemassa. Mikä se skillin nimi olikaan? Street Wounds. Treat wounds. Hoida haavojasi, poika. Lakkaa haaveksimasta. Heitäs sillä aikaa, kun Oakrandi kaivelee Healer's Toolkitseä, niin jessa. Joo. Siellä pohjoisessa, niin josta heitin chattiin yhden tommosen promptin. Fuck. You dead. Eli Oakrandi yritti itseään parantaa Treat Woundsilla, mutta epäonnistui. Ja on nyt tunnin immuuni. Sitten voit yrittää parantaa muitakin ihan samalla lailla. Jessan tutkailee sitä patsasta siellä. Niin, se on tosiaan semmoinen niin kuin naisen patsas. Ja se on semmoisella pienellä kivi niin kuin, harkolla seisoo. Ja se vesi virtaa sen kiviharkon niin kuin yli. Ja tiedät, että se on Nilani-nimisen jumalattaren kuva. Ja se on sellainen niin kuin, kutsutaan myös Everbloomiksi. Ja se ruusu on vähän sen niin kuin tunnusmerkki. Ja se on semmoinen niin kuin vähän pyhimys sellaisille, jotka tavallaan taistelee sortoa vastaan. Ne käyttää Milania ja sen pyhimyksenä. Ja sitten heitäpäs vielä tommonen, mä heitän promptin sulle. Anto mä itekin mukaan HP, että mä hiilaan jonkun. Ei, Voiko se nature? Sulla on varmaan itse sit targetti. ja sä et pysty mulle antaa sitä, mä joudun ottaa sen kato itse tuolta, niin mä nappasin sen ja painettiin vaan samaan Sen aikaan takia, tuota kun nappulaa. sä klikkasit se apply healing, niin se tuli itselle. Onko se nyt tää Perception, mikä tuli Joo, Oakrandille? joo, just se. Mulla oli vaan se Oakrandi valittuna, niin se on heitäpäs se perception siellä. En näe mitään. Joo, siellä se patsas on Milanin patsas on tosiaan vedessä. Virtaavassa vedessä. Tää helvetti ne etsivät täältä. Arigato, Oakred-san. Jeksimäs. Voinko mä sitten, kai mä voin downtimella laittaa itselleni healin. Eli käyttää yhden spell slotin. Spellin, totta kai. Joo, voit mulla myös niinku tuoda healing potioninkin. Jos sellaisia on. Ainakin Mikä yksi se- just arvoin. Taneli. Miten on spell slotit? Ei niin. Olis mulla vaan yksi level 1 spell slotti? Sulla on 2. Okei. Sulla, se lukee, kun sä menet sinne sun spells-välilehdelle, spellcasting välilehdelle, niin sulla on cantrippejä 5 ja ykkösrankin spell-slotteja tai spellejä on 2. Ja sä voit kästata 2 kertaa joko healin tai sitten yhden healin ja yhden runic budin tai 2 runic budia tai mitä vaan. Paitsi Sulla että on druidi on 2 peliä. prepared casteri ja se voi kästetä vain niitä, mitä se on prepannut. Niin. Kun olet prepannut Tällä hetkellä hiilin, ne niin on sulla on yksi prepattuna. hiili. Jaa, niin totta. Elikkä sulla on, Se on vansia, niin olet oikeassa. Elikkä sulla on se yksi heal-spelli nyt prepattuna vaan. Ja sitten yksi runic body, elikkä sulla ei ole niinku, joo, totta. Olet oikeassa. Eli nyt kun sä sen sieltä käytät, niin otat sen sillä 2 actionilla. Joo, ei ole järkeä yhdellä actionilla käsittää, varsinkin jos on niinku
Ootas, tehdään toi nyt uusiksi, eli mä palautan sulle tuon spell slotin. Nyt kästää se heal spelli. Niin tuolla alhaalla on heal versus living 2 actionia downtimella. Niin sä saat siitä extra hitpointteja, kato 8. Klikkaa sitä. Okei. Ja sitten rollaa healing. Ja sitten voit sieltä ottaa itsellesi sen. Alright. Alright. Ja siihen menee nyt niinku tavallaan noin molemmat spells oli. Ei, kun niin kuin se tuossa heal. mainittiin, niin sä oot prepannut itsellesi 1 kappaleen heal spelliä ja 1 kappaleen runic bodya. Ja nyt kun sä kästätit sen heal spellin, niin sulle jää vielä toi 1-levelin runic body. Et sulla ei ole enää hiilejä jäljellä. Okei. Eli aamulla sitten niin kuin pitkien unien jälkeen seuraavalla päivällä, niin sä voit taas prepata itsellesi uudestaan spellit, niin sitten sä voit täyttää sinne vaikka 2 runic bodya tai 2 hiiliä tai edelleen 1 ja 1. Mutta että sulla oli 1 heal spelli ja nyt se meni. Rintaro tutkisi yhtä ruumista. Joo, Seistä niin sehän se oli. merkintöjä. Heitit se perceptioni siitä jo. Jos Ei heitit, ole vielä. niin meni se ohi, niin heitäpä perception. Blind the GM vai? Ei haavoimena, heitetään kaikki. Niin Mä kuin pyydän puhuttiin, että erikseen. jos se erikseen pyydetään, niin monta kuin heitellään noppaa vaan. Onko tatuointia kuten 3 kyyneltä esimerkiksi? Kyllä on. Kyllä on. Sieltä löytyy. Pentikdono. Pentikdono. No? Näyttääkö tämä merkki sinulle tutulta? Pentikkiä juoksee sinne viekkuun ja en osaa tuosta sanoa mitään. Mitäs Jess? Mitä? Rintaro osoittaa Niin, Rintaro- tyyppiä, jolla on 3 kyyneltä tatuoituna siihen. Tutkii siellä sen yhden roiston ruumista ja huomaa, että sillä on pikkasen matkaa ranteesta valtimosta ylöspäin tatuoitu 3 kyyneltä toiseen käteen. Mustia. Olen minä tällaisia nähnyt. Nämä ovat Daggermarkista. No mitäs pirua se sitten tarkoittaa sellainen? No, sanoiko Daggermarksilla oli mitään? Se on sellainen salamurhaajia ja muiden epämääräisten paskahalsujen pesä hieman täältä etelään. No voi piru. En mie enempää tiedä kuin jos on joskus jostain lukenut tai kuullut mainittavan, mutta onkohan näillä joku näistä, niin voisiko olla johtaja? Ja Pentikki rupeaa katselemaan, näyttääkö kukaan näistä tavallaan vähän erilaiselta, että olisi niin kuin hienompaa vaatetta tai jotain niin kuin merkkiä siitä, että olisi korkeampi arvoinen tai mitä hyvänsä. Heitäs perception. Perception. Hei! Kaikki on hyvinkin samanlaisia pelkistettyihin mustiin kletjuihin. Niillä on käytännössä samanlaiset varustukset kaikilla. Joo. Saako samaan syssyyn, niin kuin, kun on käy vähän noita niin kuin läpi ja tutkii niitä, että katsoo totta kai taskuja ja muuta, ettei se löydy mitään niin kuin, sanon nyt, jotain kääröä, muistilappua, paperia, muistivihkoa, jotain siis niin kuin, mihin olisi kirjoitettu jotain ohjeita tai käskyjä tai jotain vastaavaa, niin sitä mä niin kuin lähdin hakemaan, että jos joku olisi ollut semmoinen, jolla olisi ollut. Ei ole mitään. Ei ole mitään. Ainoa niin on tavallaan se muistijälki siitä, että jotain ne etsii, mutta ei ollut mitään kirjoitettuja ohjeita, ei oikeastaan mitään semmoista poikkeavaa muuta kuin, että niillä on selkeät tällaiset hiippareiden salamurhaajien varusteet. Ja kun siinä aikansa tutkii, niin huomaa, että niillä on kaikilla sellaiset kyyneltatuoinnit jossain kohtaa. Käsivarsia tai kaulaa tai jotain. Silleen, että me saa vähän niin kuin piiloon, että ne löytyy kaikilta. Niin on melko varma, ettei me näistä ruumiista nyt viisaammaksi tulla. Meidän pitäisi turvata tämä paikka ja katsoa, että mitä. Jatketaan matkaa. No niin, mennään jo. Mennään jo. Olisitte eilen illalla voinut katsoa tuota helvetin patsasta. Oliks toi patsas, nyt kun se tavallaan se tänne nukkumaan tulessa skipattiin, niin oliko se patsas jo eilen tossa? Okei. Oli. Kyllä se on ollut siinä ajan. Noniin, okei. Siinä Kälitän vielä niin kuin mainitsee erikseen, niin tuossa on vielä ohimennen muutamat, jotka sieltä menee ohi vielä, niin vähän vilkaisee sinne päin. Niin tuolla on perception check. Heittäkää sieltä Vargan, Ogrand. Jessan kävi sitä ihmettelemässä jo. Rintaro. Edes sieltä vaan. Sekä Vargan että Rintaro näkee, että siinä patsaan jalassa on jotain vähän omituista. Se on siellä veden alla semmoinen, niin kuin,
siinä on jotain, joku pistää vähän silmään. Hetkinen, mikäs tossa on? Ja siitä sitten Rintaro reippaasti ottaa askeleet ja menee katsomaan. Rintarha on elementissä ja se hyppää tonne noin veteen. Niin Sieltä hyppää sinne veteen, siitä aukeaa semmonen niinku kansi. Saa niinku työnnettyä tavallaan sitä kantta pois ja siellä on semmonen laatikko siellä alla, missä on selkeästi merkattu muutamia pulloja. Siellä on yhteensä 6 erilaista pulloa sekä pieni pronssinen avain. Ja ne kaikki pullot on merkattu selkeästi sellaisilla merkeillä. Siellä on 4 pientä healing potionia, 1 tämmönen barkskin potioni ja sitten fire resistance potion. Löytyy kaikki selkeästi merkattu sellaisilla labeleilla omiin lokeroihinsa vielä. Mä avasin tämän loot-actorin tosta. Ei, mitä siellä löysit? täällä on pulloja. Oho. Mie voisin ainakin yhden ottaa. Vittu, sä joka jemmaa. Jos sopii, niin mä otan ainakin yhden healing potionin. Go ahead. Mä otan itse myös yhden. Frontlinereilla varmaan tulee niille tarvetta. Kälillä on jo 2, ei ole heti tarvetta. Okei. No saaks mä ottaa toisenkin? Mullakin on yksi, en mä tarvitse, että ota. No niin. Ota sä sitten Täällä on myös avain. Kaikki taskuupa. ota siihen se avain. Se varmaan sopii johonkin. Pronssinen avain. Vaatii pronssisen lukon. Siepä filosofiseksi ryhdyit. Hai. Mä ottaa ton Joo. parkskin. Niin. Joo. Ota vaan Rintarolle se toinen healing potion. Joo. Meni niinku 2 ja 2, jos nämä muut ei tarvi. Yes. Noniin, mennään jo. Joo. No, mie otan kärjen. Käy melkein niinku turhautuneena. Vittu, Pentikki yrittää vittu avata oven. lukossa. Mä sanoin, että mä laitan joka ikisen oven lukkoon, koska te menette aina niinku hirveellä viidillä vaan joka yhden taakse. No, Pentikki menee kärkeen ja nostaa kilven ylös ja niin, metodisesti ja varovasti niin avaa ove. Siinä No niin. saman tien tuolla on prompti. Näet huoneen, tai näette, heität sieltä perception checkia. Niin, Missä on semmoinen statue compartmentilla. käytävä. Statue compartment, joo. Siellä näkyy siis semmoinen käytävä, mikä on täynnä ruumiita. Littered with corpses. Siellä on äkkiä katsottuna 6 vartijaa. Siellä vähän kauempana näkyy enemmän tällaisia mustiin pukeutuneita. Ja siinä, kun ovi aukeaa, niin kaikki käytännössä siitä jonon kärjestä kuulee siitä niin kuin oikean käden puolelta seinän takaa semmoisen niin kuin tosi matalan ja kovan karjunnan. Ja sitten sieltä kuuluu semmoinen niin kuin hyvin matala, jyrisevä ääni. Missä sinä olla, tuolituinen? Ja sitten kuuluu kun jotain hajoaa siellä. Menee niin kuin lentää seinään tai jotain oikein räjähtää paskaksi. Sellaista niin kuin hirveät rytinää ja kolinaa. Minä ottaa sinä silmä. Ja taas kuuluu semmoinen hirveä jysähdys siellä seinän takaa. Pentikki ei jää oottelemaan, vaan aavistaa, että joku on pulassa ja kokee, että tämä on nyt se, minkä takia hän täällä on ylipäätään. Pitääkseen muut turvassa ja menee sisään. Ja Näet heti siitä vastaan ovelta. menee piiloon. Joo, kerro vaan. Cal haluaisi mennä piiloon. Tai siis Joo. piiloutua on ehkä tarkempi. Joo. Eli siis tietää, että siellä on Se joku lipuu hain. silleen niinku, seisoo silleen, tiedätkö, suorassa, ihan tikkusuorassa ja koittaa lipua sivuttaa semmoisen puskan sisään. Mekaanisesti hide ja sneak varmaankin niin on se. Siis nimenomaan Joo, kyllä. haidi. Kyllä. Kyllä. Pentik avaa oven, vähän silleen nyökkää muille, kun sieltä kuuluu sellaista helvetillistä mekastusta. Ovi auki. Näkee, että siellä on siis kirjasto, mikä on aivan tuusan paskana. Siis ne on kaikki tuolit, hyllyt, kirjoja hujan hajan, ne on kaikki niinku murskaantuneena sinne. Ja siellä ne on niinku kasautuneena vielä niinku romua sinne tänne. Ja siellä on sen kasojen päällä on siis tämmöisiä niinku irtonaisia käsiä, jalkoja, päitä niistä sankkareista, niinku, jotka on niinku nähty siellä illalla siellä syömässä, huoneen vartioita semmoisessa kasassa siellä. Ja siellä yhdessä nurkassa näkyy Lindsay, viime yöltä tuttu kirjailija, joka on siellä vähän semmoisessa niinku tuolin alla, pitää semmoista omaa miekkaansa, tutisee siellä semmoisessa vähän melkein sikiöasennossa ja kulmassa, ja siinä huoneen toisessa reunassa
mellestää siis tämmönen niinku jätti, jonka molemmat silmät on viilletty. Semmoinen niinku ogre, vitun iso, se peittää puolet siitä huoneesta. Ja se huitoo sellaisella koukulla, terävällä koukulla sillä. Ja koittaa niinku vaan löytää jotain, ja sillä ei ole silmiä käytännössä siis ollenkaan, niin silmät on viilletty sieltä niinku auki. What are you doing? No, jos käli sniikkaa, niin Pentikkihän painelee sinne huoneeseen kyllä. Kyllä sillä on head to head sen mörrimöykyn kanssa. Mutta ennen kuin mitään muuta, niin mä annan toki muille mahdollisuuden, jos on jotain valmistelevia töitä, ennen kuin Pentikki vähän niin kuin katsoo sinne taaksepäin tuosta ovelta sillä, että kaikki on valmiina siellä tekemässä, mitä haluaakaan tehdä. Jessan tulee sinne tappituntumalla perässä ja niin samalla siirtää pyhän kipinensä hänen aseeseensa. Joo. Ihan kipinä ja ase. Pentikki ottaa askeleen eteenpäin, katsoo tuota mörrimöykkyä tuossa ja hei sie, laskepa tuo asseesi ja katsotaan sitten. Sieltä kilven takaa huutelee. Heitäs, no niin, olisiko se nyt sitten intimidation ehkä? Vai Niin. No ehkä kumpaa sä enemmän, niinku lähteet tässä hakemaan? kyllä se enemmän diplomasyllä on, että Pentikki ei ole mikään pelottelija tai semmoinen, vaan niin semmoinen järjen ihminen, niin joo, voi diplomasi, olisiko se coerce vai mitä se on? Se, No joo, en mä action, tiedä mitä tarviiko haetaan. sitä tavallaan erikseen sitä actionia hakea. Joo. Niin, coerce tulee, se on nimittäin intimidationilta. Eikö siinä on Coerce. molemmat? Sä saat valita. No mutta ei sillä, mä heitän sen Mutta diplomasin joka tapauksessa. diplomacy-checkillä me kuitenkin lähdetään nyt saman tien, kun se niin kuin, että hei sinä, laskepas se ase siitä, niin se niin kuin käännähtää sinne äänen suuntaan. Sä näet, että sen silmät on siis tosiaan viilletty kokonaan, niin kuin, että se ei näe mitään. Ja se huitasee sillä sen vitun isolla, niin kuin semmoisella suorastaan viikatetta muistuttavalla koukulla. Meidän tappaa kaikki! Ja huitasee sinne päin. Ja se olisi initiative-rolli tähän kohtaan. Saanko heittää stealth? Sä saat heittää stealthillä, ehdottomasti. Niin. Ei vittu. Ja koska mä menin Tuli kilpitanassa, tarpeeseen. niin Race Shield on valmiiksi ylhäällä. Eikö niin? Juu, kyllä. Varmisti vaan. Ja samalla kun se kääntyy sieltä, vielä huitasee sinne äänen suuntaan, ja sitten se niinku, kun se päästää, se on kaksin käsin se koukku, se päästää sen niinku irti toisella kädellä huitasee, ja samaan aikaan se vasen käsi menee pitkin se vartalo, ja se raapii itse niinku kyljistä, ja vähän niinku murisee siitä samalla. Oliko meillä kaikki mukana kombatissa? Ogrendi puuttuu. Joo, mä Heitin väärän savun. Väärä savu. Vittu mä oon ihan maidoissa. Rintaro, ole hyvä. Rintaro Mitä tiedät? syöksyy sieltä heti kun näkee ekan aggression, niin matalana juoksee porukan kainaloitten alta taas ja yrittää pyyhkäistä jalkoja alta. Nois. Otetaan tähän muuten hero-pointti. No niin, let's go. Alright. Siinä ajattelee, että ei, tämä ei ole oikea. Ja pyyhkäisee toisesta suunnasta. Nice. Ja pyyhkäsee sieltä jalat alta, niin semmoisen niinku valtavalla jysähdyksellä se kaatuu se jätti sinne lattialle. Ja makaa nyt siellä. Ärisee erittäin kiukkuisen. Ja perään sitten lyöntiä. Osuma. Nois. Ja Oli jäänyt se itse swingi. Sulla oli vicious, mutta sulla oli vicious Joo, wingi siellä ja- päällä. No mä jäin Mä se, heitän mä heitän miten uudestaan. Saatana. Heitä uusit. Ei. No, saa tehtyä kuitenkin viilon siihen. Ensin kamppaa sen sinne ja sitten viiltää sitä valtavaa ruhoa siinä lattialla. Sulla on vielä, eikö sä liikuit sinne sisään, joo? Joo, se oli Se, että siinä. Mulle tos hetki. Joo, ei kun, noin. noin. Varga. Joo. Varkan toteaa, että ei ole mitään muuta hyödyllisempää kuin nukkuva vihollinen ja kästää sleepin Joo. tuohon alueelle. Se on niin valtava, että Oh voi harmi. Ois ollut kyllä hieno. ois. Mulla oli hyvä No idea. sen verran, se on sen verran niin kuin raivona siellä, että se ei vaikuta tää sleepi siihen tällä kertaa. Sille tulee se -1 perception checkeihin. Me ollaan Joo. Enrage-vaiheessa, voi helvettiläinen.
Joo, Varka on vaan silleen pieni semmonen gulp tulee ja kästää sitten sieltin. Go to sleep. Go to sleep. Oh shit. Joo, sitten äkkiä kilpi päälle. Pentik, nyt on teidän vuoronne loistaa. Joo, Uhata Pentikki pyöräyttää sitä ketjunuijaansa ja koittaa napata siitä sen aparaatista kiinni. Nois! Ja nykäsee sillä joink sen aseen, mikä sillä on kädessä, niin helvetti. Mikä vitun? Jep. Onko sillä hanskat kädessä vai mikä tää on? Siis Mikä? Out of characterissa vaan lice infested furs. Niin, siis Ai, onko se depuppi? Täitä. Joo. Kyllä, Mä luulin, että se oli kyllä, sen ose ja mä mietin, että mikä vitun nyrkkeilyhanskat kyllä on. Joo, mutta elikkä nykästä ase sieltä kädestä pois. Sitten mä sanon silleen, että sinun olisi syytä nyt katsoa ihan tänne päin, paitsi että siellä varmaan voikaan, kun sinulla olisi silmiä. Ja sitten ottaa vähän paremman asennon sinne kilven taakke. Ja vuoro oli siinä. Elikkä otat sieltä tuon tauntti-efektin tosta. Mä en saa sitä lisättyä valaitokseen. En. Tauntti-efekti oli tuolla. Noin. Siltä lähti koukku kädestä. Se mylvii vaan silleen ja sit se nousee niinku pystyyn sieltä. Tomatte! Let's go, lähtee nousemaan. Tomatte. Eli No niin, anime-tyyliin ei niin nopeasti. Osuma. Rollaava damage. Sbla. Nousee pystyyn. Samalla Rintaro viiltää sitä pitkin sitä valtavaa rintakehää ja siihen aukeaa semmonen uusi vekki niiden muiden lisäksi. Sitten se sieltä niinku swings wildly sinne vaan niinku suuntaan, mistä sitä just viilettiin. Tapaan sen nyrkillä koittaa osua Rintaroon. Rintaro suuntaa. It is not correct. Ei se mitään. Sillä puuttuu toi modifieri kokonaan. Otetaan nyt ihan uusiksi, kun modifieritkin puuttuu tosta saatana. Noin, sit se joutuu rollaa ton. Onpas tyhmä, että nyt se ei tuu automaattisesti. Se huitasee sinne ja sitten sitten tuli, joo, no niin. Se ei osu kauhean, ei toikaan ihan oikein ole, mutta ei se haittaa. Riittää. Yes, okei. Okay. Eli sieltä meni reaktio. Pentik Otan siis tuon damagen tuon Rintaron sijaan. sieltä näkee, että sieltä Älä tulee Jessenille laita sitä. Ei, kun miksi se meni Jessenille? Nyt se laitetaan se kuitenkin oikeaan paikkaan. Sieltä se valtava käsi huitasee sitten Onko se off guardissa sitten, jos oli Rintaro? Kyllä. If Sen you take a seuraava hostile action that Joo. includes at least one of the Guardian's allies. Se Kyllä. hostile action oli Rintaroa kohti, vaikka mä tulinkin siihen väliin. Juju, oli. Sitä mä merkin, että eikö se mene sinne? Joo, noin. Ja sitten se käyttää viimeisen actionin myös siihen, että se huitasee sinne sokeasti kohti Rintaroa uudestaan. Utmant. Ohimän niin, että heilatti. Kyllä se vaan näkee hyvin huitoa, vaikka sokkia. No sinne päin. Oakrend, teidän vuoronne. Jahas. No, täällä. perhana. No joo. Linkaataan tuonne huoneen puolelle. Katsotaan, jos mä mentiin. Elikkä yhdellä actionilla. Annetaanpa ihan, mä annan rehellisen ignition hänelle. Joo, Voidaan tulla meleelle. siitä vaan. Ja ätäkkiä. Olipa lähellä. Mutta osu. Toi otus Sytyttää kuulostaa sormia ihan, että se napsauttamalla. oksentaa eus. Sormia napsauttamalla niinku käden tavallaan syttyy liekkeihin ja lyö sillä. Siinä olivat 2, joo. 3 se liikuit. Niin, sä liikuit, eli se on 3. Sä liikuit sinne sisälle yhdellä actionilla ja 2 actionia meni ignition. Jäl, olette hyvinkin Jallo. piilossa. Thanks. En näe itteenikään. Sitä auttaa myös se, että tämä Ei tyyppi on leipä. sokea. Mhm. Kyllä. Joo, tämmönen plääni oli tosiaan. Sneakillä pääsee puolet
Assassin's Creedistä, eli se on 12,5. Niin mulla oli idea, mä kysytään etukäteen, että mä käytän 2 actionia, että mä kävelen tuohon samaan slottiin kuin Rintaro, ja viimeisen actionin mä käytän siihen, että mä sanon Linsille, että Hei, seuraa mua, se ei näe. ja tarkoitus on, että Linsin vuorolla se hiffaa ja sen niinku movementti tarkoittaa, että me lähdetään niinku stealthilla tavallaan follow the leader -tyyliin niin tuolta huoneesta vittuun. Tämmönen hostage rescue, tiedätkö? Onko ok lähteä yrittää? Teknisesti ottaen sä hänet voi jäädä niinku samaan ruutuun. Mä tiedän, sen takia mä kysyn. Onpas dilemma. Mä pääsen tohon slottiin, jos sä haluat, että mä en oo niin kuin samalla, niin kuin, mä en oo Rintaron päällä tai alla tai mitä nyt ikinä. Niinku ongelma on se, että sä et voi lopettaa vuoroa samaan ruutuun. Niin. Mut jos mä menen tohon ja sitten Linsin vuorolla se tulee niinku parivaljakkona vittuun sieltä, ettei tuu sivullisia vahinkoja. Mä oon nähnyt vaan kun nyrkit heiluu ihan helvetinmoisella voimalla tuolla. No siis sääntöjen puitteissahan se ei onnistu, mutta se nyt on Tero ihan vaan. Anna mennä. Tästä tulee taas, mä koitan niinku vähän rule of coolia hyödyntää tässä. Joo. No katsotaan, anna mennä. Sä voit liikkua, mutta sun pitää mennä tonne. Sä et voi jäädä samaan Se voidaan järjestää. Rintaron kanssa. Ja mä Ja varmaan sit- rollaan sneakin, koska sitähän vaaditaan tähän movementiin. Joo, kyllä. Saat rollata sneakin ja sit saat rollata vielä ton diplomacy checkin. Ja se Aha. olisi varmaan, katsotaas, Niin toi tuleekin secrettinä toi. se saa tulla secrettinä, se on mulle ihan Joo. fine, koska se lopputulos on sitten herran käsissä, eli noppien käsissä. Mikäs nyt olisi täältä? Ehkä mä vaan rollaan raakana sen diplomasyn. Mä en Joo. oikeat makroa, mikä nyt koskisi Mä rollaan ne Toi se- molemmat ja menen tohon tilaan väistellen niitä massiivisia käsivarsia, mitkä tuossa heiluu. Ja Se ei näe. Hoja hiljaa ja seuraa. Joo. Alright. huomaatteko, Se oli- että mä koitan vähän vääntää tähän niinku tensioniin. Mä olisin voinut varmaan tappaa sen. Tosta yhden hero pointin. Oi. Mutta joo, se oli siis sun vuoro. Mm. Sitten se on Gessonin vuoro. 2 sneak movementtia. Eikö nyt aata kun sanoa, että tuliks? Ai niin, kun sulla on reachia siellä. Mä toisin kerran. Joo, se just huitoo niillä valtavilla lapion koko sillä käsillä siellä. Ja just kun se aina just huitaa sen yhteen suuntaan, kun sieltä tulee niinku semmoinen pisto sieltä kaukaa, ja sitten vetää uuden vauhdin ja uusi pisto, niin aina se huitaa sen valtavan lapion ensin oikealle ja sitten vasemmalle, niin se aina just kääntyy se kylki pikkasen sille, että se menee just ohi. On perkele. No sitten käännetään tuo Immonen sen vedä tuosta. Kerran ite asuuta, asuuko joku muu. Se on Lintin vuoro. Se on siellä niinku ihan kauhuissaan tutisee siellä. Ja sitten... No, saanko No. esittää kysymys, miksi täällä on muuten off-cardissa tuo merkki? Olisiko sillä ollut vaikutusta tähän? Ei. Se on sen Ei, vuoro, 12 seuraavan ihan vuoron riittää. alkuun. Joo, mutta ei ole vaikutusta. Mä tiedän, se näyttää. Se olisi ollut se. Sillä on se tagi tuolla kyllä, että se tulee. Mä merkkaan sen tolle, mä otan sen tagin pois, niin sä näet, että sillä on se off-guard, mutta siis ei. Ah, niin oikein, se Ei- on. Joo, ei joo, oo- no niin. Ei ole. Selvä. vaikutusta. Kiitti. Joo, no Linsi, se on siellä tutisemassa siellä nurkassa, puristaa kaksin käsin sitä sen miekkaa. Se näkee, kun se niinku käli juoksee, tai siellä niinku puikkelehtii sieltä niiden huitasujen ja muiden liikkeiden välistä. Ottaa sitä olkapäästä kiinni, vähän ravistelee ja hei, come on. Sitten se vähän niinku tokenee ja sitten se puristaa. Silloin on siis semmonen zorromiakka, mikä se on, rapieri semmoinen. Se puristaa sitä niinku ihan, okei, se nyökkää. Sitten se lähtee samaan vauhtiin sinne kälin perässä tavallaan. Ja mä sanoisin, että tää onnistuu. Te pääsette huoneesta ulos peräkanaan. Se kai, että oli se tavoite tässä. Se oli se tavoite, joo. Eli mennään sen näin. Tuutte ulos sieltä huoneesta. Se viimeisellä, sanotaan, että siihen menee se pari actionia. Sitten se viimeisellä actionilla laittaa rapierin tuppeen ja vetää luutun esiin. Rintaro. Lopetahan siihen tuo elukka.
Ei sen kanssa pysty neuvottelemaan. Sulla ei ole mikki päällä, jos sä jotain sanoo, että vicious swing. Ai! Haukattihan se. Sehän kuulosti ihan koiralta. Siinä kun lähtee lyömään sivaltamaan, niin sanoo siinä, että pohjoistuulen henkäys. Ai niin, mun Breath piti of the laittaa North toisen. Wind, ja Joo. nyt ei tullut sitä Joo, ei ollut. laulusiksi. Laita se vicious swing siihen. Joo, nyt laitoin. Breath of the North Wind. Paha. Et sus mitään olleja kyllä. No kerro nyt sitten. Siinä Kaikille. nyökkää kun Pentik sanoi, että viimeistele, menee kyyryyn, laittaa takas miakan tuppeen ja erittäin leveä sellainen sivuttainen sivallus keskivartaloon. Avaa sen vatsan ja sieltä alkaa valua sisuskaloi ulos. Joo, sit se niinku taittuu vielä vähän sille linkkuun ja koittaa niinku ottaa kiinni niistä sisuskaluista samalla, kun sit se vanha tapaan tippuu niinku polvilleen siihen ja puristaa sitä sen vatsaansa ja sit se Timber tyylisesti Kaatuu siihen, jysähtäen siihen lattialle. Rintaro taas lyö ilmaa, että veret lentää veketerästä. Tätähän mie en ihan oottanut, kun tänne tehtävälle lähi. Jopa se on jotakin. Siellä on se joku läjä tuo kulmassa. Onko siellä on siis niinku ruumiita ja kaikkea vai mitä siellä on niinku ruumiin osia? Kaikenlaista. Pentikin käy sillä vähän irvistäen niinku katsomassa, että mikä tilanne täällä on. Mikä tää homma on. Cal vois, heti kun kuuluu hirveä ysähdys sieltä huoneesta, niin lähtee tarkistelemaan näitä pisimpiä ovia. Menee vaan siis kuulostelee, ettei mistään kuulu mitään ylimääräistä mekkalaa tai... No joo, mennään Pentikneitä Perception checki. Ja just kun Cal on lähdössä siitä, niin kun se linsi puristaa sitä sen reipieriä niin kun kaksin käsi. Ja just kun Kelly on lähes liikkeelle, niin se odota. Se irrottaa sen toisen käden siitä ja niin tarttuu Kellyyn olkavaarasta. Kiitos. Sinä pelastit henkeni. No, kunhan kirjaa tää ylös johonkin. Mutta ota hetki, mun pitää katsoa, ettei tuolla missään muualla mitään. Mikä yllättäisi. Sitten se on taas niinku lähössä. Sitten odota, kirjaan varmasti. Mutta ota tämä. Kiitoksia, Mary. Take this. It's dangerous out there. I need your strongest potions. Sitten se ojentaa taskusta sellaisen pienen niin kuin mustan kiven, joka on muotoiltu vähän sellaiseksi niin kuin mustaksi pantteriksi. Cal ottaa sen ja kysyy. No, mikäs tää on? Niinku... Voiko tää tehdä jotain? Sitten se on vähän niin kuin jotenkin, tai ei jotenkin, vaan se on niin kuin poissa tolalta ja vähän semmoinen hengästynyt, puristaa edelleen sitä miakkaa sillä toisella kädellä. Kyllä, se auttaa sinua liikkumaan hiljaa pidemmälle. Yes. Mä laitoin sen sun tonne Juu, huomasinkin. ilmeen. Nyt tarkistaa, ettei meitä yllätetä. Se vaan nyökkää ja päästään irti siitä olkavarresta. Cal ihan pikaseen menee korva Kyllä ovea lähtee vastaan näihin. hiippailemaan sinne. Niin, eli Pentik kaivelee siellä käytännössä kasaa, siis ruumiskasaa. Siinä on roskaa ja ruumiita ja ruumiin osia, niin kuin, siis irtonaisia päitä, vartijoiden päitä. Sieltä löytyy, vähän potkii kengällistä kärkeä, niin siinä on pari niin kuin vartijoiden päätä ja sellaista. Yksi vierähtää alaspäin niistä, silleen niin kuin tippuu tavallaan vierimällä, rusahtaa siihen lattialle, niin sen alta paljastuu kasvot suuammollaan, niin siellä on se edelliseltä yöltä se jake tai se pää, mitä siitä on jäljellä. Voi. Jake koki nyt loppunsa. Heitä Cal perception checki. Jos meet ovelta ovelle, niin 3 kertaa, kiitos. Tämä kelpaa. Mitäs muut tekee sillä aikaa, kun Cal käy hiippailemassa ja kuuntelemassa ovia? Mitäs Ogrendi tekee? Se on 2 vaihtoehtoa, joko hyvin tai hyvin huonosti. Joo, mutta mitä Ogrendi tekee sillä aikaa, kun muut tutkailee vähän aluetta? Kai meikäläinenkin voisi lähteä tonne käytäville. Jos mä menen tänne vähän enemmän niin kuin eteenpäin. Onko se sallittu? Saanko mennä tänne? No siis- Tässä on tää ovi. Siinä käytännössä tässä oli semmoinen tilanne, että täällä on 3 ovea täällä käytävän päädyssä. Siellä on niitä ruumiita, hujan hajan niitä vartijoita ja sitten siellä on niitä roistoja. Ja Käli käy tässä nyt niinku järjestyksessä, se heitti 3 tsekkiä. Se käy kuuntelemassa tuolta, lähtee tohon
Ja se on just niinku käytännössä nyt siirtynyt tohon ovelle kuuntelemaan, että mitä sieltä niinku kuuluu. Ehkä mä liityn Kälin turvamieheksi. Okei. Mitäs Oakrandi lähtee sitten, se kerää itsensä ja lähtee liikkeelle. Rintaro. Mitäs Rintaro tekee? Rintaro siinä kunnioittaa kuolleita. Jake, jonka tunnistaa siinä, taputtaa 2 kertaa käsiä, laittaa sellaiseen käsitiipiin, mikä nyt onkaan. Saako sit mitään tutkittua siitä Ogresta? Mikä se on? Mitä tarkemmin ottaa siitä haluaisit niin tutkia? Onko se tuore se viilto sen silmissä? Vai onko se vanha vamma? No, näyttää melko tuoreelta. Okei. Suorastaan todella. Eikä voisi Siitä on epäillä, niinku että just tullut veret ja ne silmät. joko linsi tai sitten Ja- joku näistä vartijoista on saanut sipastua. Niin Ja Linsillä on verinen rapier-miekka kädessään. Siinä Rintaro, heitäs vielä tosta, mä laitan tonne promptin tonne chattiin, niin heitäs perception check. Mitäs Jessan tekee? Kattonut vartijat, että niinku, onko niistä, ne on varmaan kuolleita, mutta se on käytävällä pötköttellen. mä voisin liittyä Okei. Jessanin joukkoon, siis niin kuin käännellä ne vartijat katsoa, että löytyykö sieltä jotain tuttuja vaikka tai muuta vastaavaa, että ketä täällä on. Ja onko Koittaa jotain avaimia tai muita, Niin. että jotain just tarvii niinku etenemiseen. Just näin. Oletusarvoisesti linnanhipeillä saattaa olla jotain. Sieltä vartijoiden varustukset löytyy. Aika monella oli jäänyt toi healing potioni käyttämättä, Joo. mutta ei löydy avaimia varsinaisesti sen enempää. Mitään muuta Onko se nyt tasku? Joo. erityisestä. Potionilta sieltä löytyy useampi kappale. Joo. Mitenkäs Ja saako varustus. niitä otettua jotenkin tuosta itse vai pitääkö sun Mä tiedän, jakaa ne? kokeile. Mä koitin Sai raahata. vedettyä. Jos sä Joo. vedät sen siitä. Mä koitin Mä raahata, mutta voin ei antaa- mitään mä voin tapahtunut. antaa Ilmeisesti. 2 aluja. 5. Varkan ottaa 1. Ei kun joo, niin näköjään saakin. Joo, niin kun ne vaan tulee tuolla automaattisesti. Joo. Mä voin periaatteessa, jos mä otan, Mä voin monta ottaa niitä oli 2 yhteensä? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oliko se 7 yhteensä? Mm. Jos Joka- on 7, niin mäkin voisin... tyhjä. Okei, Oli 1, tyhjä. eli 6. Eli 1. Mun mielestä niitä on 7. 7, joo, kyllä. Joo. Mä otin Ja 8 oli itselleni tyhjä. 2 siitä. Ja sitten siellä on X määrä erilaisia varsin boltteja ja muuta pientä, mutta aika kevyet varustukset niillä on kaikilla. Varkan ottaa 1 pullo. Mitä Sitten se Vargan on tekee kun- tässä 2 myöskin? Et sä halua kysyä tämmöstä. Varkan tuijottelee tällä hyvin suurella hymyllään sitten tätä lasta tässä vieressä. Olematta yhtään mitään. Se vähän, tää otti just aika darkikää. Täytyy sanoa, Varkan löytyy Epstein-faileista vai? joo, todella. Pentti hakkaa Varkanin kuoliaaksi tohon. Mitä se Mä sanoin, että Varkan vaan tuijottaa ja hymyilee ja ei sano mitään. Syö kynttilöitä. Linsi Ei oo on kynttilöä. vähän silleen niinku, koittaa vältellä vähän sitä katsetta, katsoo vähän toiseen suuntaan. Samalla se puristaa rystyset valkoisena sitä, ei miekkaa, vaan sitä luuttua silleen 2 kädellä. Sitten Varkan heittää sille 1 hopearahan ja sanoo, että otetaan ajankuluksi joku ralli sieltä nyt. Se pyytää soittaa. Mies sanoisi, että meidän pitäisi ajankuluksi tutkia tää paikka. Mikä sinulta vaivaa? Vaivaako? Se ilme on sellainen niin kuin sillä tukevalla mustalla pojalla, kun se katsoo sille ja sivuttaa siinä yhdessä meenissä. Ja sitten se niin kuin kääntää vähän kylkeä ja selkään, lähtee valuu silleen hitaasti tonne niin kuin Rintaron ja muiden luokse, jättää Varkanin siihen yksi. Koittaa vaan silleen niin kuin vaan hävitä tavallaan, vaikka se näkee koko ajan, että Varkan katsoo sitä, niin se vaan sille puolikauhuissaan häipyy siihen. Källe, kuuliko siellä jotain näistä ovista? Ja näin Niin, kuulin. ympyrä palaa, niin hiljasta on. Ei kuulu varsinaisesti mitään erityistä. Mie rupeaa avaa Se- ovia. Sopiiko? Ottakaa nyt joku 2 pulloa noilta vartijoilta. Mä voin ottaa ne molemmat. Joo, mä otin kanssa niistä Käli- tosiaan 2. Kalle voi ottaa 1. Okei. Siinä- Varkanillekin oli se 1. Niin, eli kun Pentti otti 2, minä otin 2. Niin, ja Varkan 1, niin se on 5, niin se oli 7, niin 2 oli vielä. No niin, eli jos Rintaro ottaa 1 ja Käli ottaa 1. Hoituu. Yritän siis avata tätä ovea. Tätä ovea. Tätä ovea. No siis ovi on auki. Ovi aukeaa. Siellä on suuri huone,
missä on pari riviä sänkyjä, tosi yksinkertaisia sänkyjä. Ja jokaisen sängyn niin kuin jalkopäässä on semmoinen puinen pieni arkku. Ja niiden arkkujen kannet on käytännössä auki, niitä on siellä pengottu. Suurimmalta osalta näyttää sieltä olevan niin kuin vaatteita ja sellaisia henkilökohtaisia tavaroita, mitä ihmisillä saattaisi olla. Ja näyttää päällisin puolella ainakin pengotulta. Joo, saanko mä eidota Jessonia, jos hän haluaisi tehdä perception checkin, niin tai niin katsoa tarkemmin, että mä ohjeistan, että katohan siihen tuolta. Mitä nämä ruumit on tällä sängyn alla. Että katohan siihen tuolta. No minähän kato. Heittäisin No diplomasyllä varmaan, olisiko? Katohan siihen tuolta. Niinpä kai. Onko sekin perceptionilla? No ehkä mä sanoisin, että se menee niin kuin ehkä perceptionilla kuitenkin. Sullakin se AD ja DC oli 15. Alright, eli siitä ADstä tulee Jessonille +1. Mä heitin tuonne promptin vielä Jessonin perceptioniin varten. Siellä tutkailla. Tänne näyttää se olevan sitä modifieria +1. Mä voin lisätä. No siis mä voin sen Nyt on. efektin antaa sulle. Kerkesin jo. Nyt olisi pitänyt itse vaan heittää tuosta check. Niin mähän on ihan puolisokkea. Mulla on niin huonot bonarit. Sulla on yhtään parempi. Siellä on useita sänkyjä tosiaan, ja ne näyttää päällisin puolin pengottu. Ja siinä on siis osassa niistä sängyn reunoilla tai sänkyjen päällä on siis tämmöisiä yöllä unissaan murhattuja palvelijoita. Tämä on selkeästi palvelijoiden huone. No, Pentti kävelee tuonne perälle ja koittaa avata sitten toisen oven tuosta kanssa. Joo. Jatketaan eteenpäin. Menee sieltä pieneen. Se on pieni huone, mukavasti sisustettu näköinen pieni huone, missä on sänky, keinotuoli ja pieni pöytä. Ja siellä on ylösalasin ympäri käännetty tämmöinen samantyyppinen arkku siellä keskellä huonetta, missä on leviteltynä niitä henkilökohtaisia tavaroita. Mitäs sillä aikaa Käli ja kumppanit tekee tuolla isommalla käytävällä? Nämä kolme sankaria lähti tonne. Käli voisi kysyä Linsiltä, että eikö siellä ollut että missä se seurue on? Eikö se ollut se barbarinainen ja sitten se maanisdepressiivinen, suoraan sanottuna depressiivinen, onko se nyt klerikki tai joku mikä olikaan, niin eikö ne, missä ne on? No siis me nukuimme kyllä samassa huoneessa, mutta no he lähtivät kukin vähän vauhdikkaasti mihinkin suuntaan ja taistelun tiimellyksessä minä eksyin. Ja minä päädyin tuon jumalattoman jättiläisen kanssa taistelemaan. Onnistuin kyllä lyömään sitä silmät uhki, niin se ei nähnyt minua. Mutta en tiedä, minne muut ovat menneet. Okei. No, pitää katsoa. Ehkä ne on vielä pelastettavissa. Ja koska hän on kuulustellut ja ei tainnut kuulla mitään, niin lähtee vähän raottaa tätä ensimmäistä ovea tässä. Joo, Käli näkee siellä semmoisen pienehkön varastohuoneen, missä on kaikenlaisia öljylamppuja ja sellaisia, millä tavallaan ylläpidetään siis kynttilöitä, työkaluja, tarvikkeita, sängyn näitä miksi näitä sanotaan peittoja, lakanoita, tyynyjä, semmoisia yleistarvikkeita siellä. Mitäs se muu porukka teki siellä pikkuhuoneessa? Mutta oven kiinni, niin mä en nähnyt mitään siellä. Pikkuhuoneessa niin Pentikki tämän kanssa sillain pintapuolisesti käy läpi. Että jos siellä on joku arkku, niin katsoo, että mitä siellä arkussa on nopeasti sängyn alle ja tolleen. On tommonen. Kaho, siellä jotain. Pentikki löytää kaivaa hetken aikaa niin semmoisen pienen nahkaisen pussukan, mikä kilisee kivasti. Ja otan sen kyytiin. Ja siellä Käli ja Oakrend on mennyt sinne varastohuoneeseen. Siellä on siis tynnyreitä ja lamppuöljyä. Ne vois vielä heittää tommosen perception checkin siellä pikku varastohuoneessa ollessaan. Oakrend sekä Käl. Mitäs Rintaro touhuvaa tässä? Rintar menee kysyä siltä Linsiltä, että tunnistatko ketään, jolla olisi 3 kyyneltä tatuointia? Näetkö ketään kesteillä? Se on vähän silleen niin kuin poissa olevana tavallaan, edelleen vähän kauhusta jäykkänä, näppäilee silleen hiljaisesti sitä sen luuttua ja tuijottaa vaan Vargania silleen silmät suurina. Taas se leijuva ukko tulee häntä kohti.
Sitten se, anteeksi, mitä kysyit? Minultako? Tatuointeja? Hetkinen. Kyllä minä muistan, että näin kyllä. Mutta en asiaan sen enempää kiinnittänyt huomiota. Tässä oli eräs punatukkainen nainen, joka jutteli sen Artuccio-kaverin kanssa. Miten niin? Kelly voi kans heittää tuolta ton mä heitän vielä Perception. Ograndi se heittikin, mutta tossa oli toi Perception. Joo, mutta mitä Rintaro olipa sanomassa vielä jotain tähän? Nämä shinobit, heillä on samat tatuoinnit. Sitten se Linsin silmät vähän niin kuin siristää. Todellako? Tämähän on mielenkiintoista. Ovatkohan he kytköksissä toisiinsa jollain tavalla? Jesan, Rintaro. sinä tiesit näistä murhaajista enemmän. Niin, Meillä on kyllä. tyttö. Kerro toki. Kesteellä oli punatukkainen nainen. Hänellä oli samat tatuoinnit. Lindsay näki hänet. Daggermarkin palkkamurhaajat. Tässä on nyt joku koira haudattu. Niin, en haluaisi ruveta spekuloimaan. Järjestetty juttu. Niin. Mutta miksipä kenen? joku meidät haluaisi hengiltä? Niin. Tuossa vähän aikaa sitten minulle kävi sellainen peli tapahtuma elämässäni, että isäni kuoli ja äänimme veljeni kanssa selvittämään tätä asiaa Daggermarkin, koska hän ei kuollut luonnollisesti. Ja oikeastaan sen jälkeen joudumme veljeni kanssa erilleen toisistamme ja meillä on niin sanotusti ollut perässämme pahalaisia. En tiedä liittyvätkö nämä tähän, mutta samaa porukkaa ilmeisesti kuitenkin. Ja tietysti tekevät rahaa vastaan mitä vaan, mutta Niin jonkun pussillahan heidänkin kädet koplaa, jotta raha Niin. vaihtaa omistajaa niin edespäin. niin no siis minun tilanteeni ei ole mistään rahasta kiinni. Jos se ovat täällä minun takia, niin sitten siinä ei ole rahasta tasia, mutta en ole ihan varma tästä. Mutta minä on pahoillani, meillä on tässä aika akuutti tilanne päällä. Henkiä saattaa olla vielä Kyllä. kyseessä. Jatkammeko matkaa? Niin, kyllä meidän pitää. Kyllä me voitaisiin jatkaa. Avaa ovitoveri, niin lähdetään ryskämään. Siellä Mä resolvoida toi perceptionit vielä, mitä no varastohuoneesta. Joo, siellä sekä Kelly että Ograndi näkee vähän yhtä aikaa siellä yhden huoneen nurkassa semmoisen laatikon. Ihan niin kuin varastossa yleensäkin, siinä on tavaraa pussukka siinä päällä ja sen yläpuolella on semmoinen niin kuin lyhty. Tai siis tämmöinen soihtu. Mut pois lukien kaikista muista, niin ensinnäkin se on ainoa soihtu, mitä täältä niin kuin mistään on löytynyt. Et siellä on aikaisemmin ollut siis lyhtyjä. Ja Ograndi on siinä lähempänä Kellyä pikkasen ja katsoo, että mikähän toi on ja vähän koskettaa. Se on vähän, siinä on joku mekanismi ja se nykäisee siitä kahvasta. Niin kuuluu semmoinen, sieltä nurkasta aukeaa ovi. Sieltä laatikoiden takaa. Tavallaan on semmoinen niin kivi siirtyy pois siitä seinästä ja siinä aukeaa ovi jonnekin pimeeseen. No mitäs täällä? Come Mitä to papa. ehdotti? Kelly astelee semmoiseen pieneen ikkunattomaan huoneeseen, missä on pimeätä, ei valoja. Siellä on Ei haittaa suurikokoinen puinen arkku, missä on aika vahvan näköinen riippulukko. Ja siinä heti tavallaan huoneen vastapuolella näkyy oven rajat. Kelly kun sen aukaisee, niin näkee, että siitä menee läpikäynti sinne kirjastohuoneeseen. Kuninkaan linnassa on useampi salakäytävä. Joo. Kenellä se, Onko siinä mahdollisesti pronssilukko siinä kirstussa? Ihan niin kuin sillä filosofialla olisi mitään Suoraan, merkitystä, joo. että pronssinen avain sopii pronssiseen No, lukkoon. kohan kysyn. No, suottapi olla, että siinä on nyt sitten pronssinen iso No niin. riippulukko. No joo. Pronssi taitaa No, vissiin vähän olla aika koitin heikko piilata. metalli, mutta Joo. Kumminkin niinku viiton, tai kutsun Rintaroa. Oliko sulla se avain? Niin koitapa sitä tohon. Mä haluais kuluttaa tiirikoita. Missä se nyt onkaan? Se on tuossa Oakrandialla. Oakrand istuu nyt sen Oakrandi. kirjaston päällä. Syystä, että- Ograndi meni istumaan. Pronssinen, Ottaako? joo. Joo, no siis Rintaro ottaa sen avaimen ja työntää sen siihen lukkoon ja se sopii. Lukko aukeaa. And it's a trap. Nice. Kyllä, fireball. Jo koko huone räjähtää. Kelchad, autti. Ja ottaa riippulukon veke ja avaa sen suuren arkun kannen. Siellä on kaikenlaista tavarata. Siellä on nuija, pitkä miekka,
sekä pieni varsijousi sekä 2 semmoista kotelollista nuolia siihen, eli 20 yhteensä. Sitten siellä on suht suurikokoisia nahkapussukoita, 8 kappaletta, mitkä kilisee, sekä isokokoinen kirja, nahkakantinen kirja. Ja sitä kirjaa, kun siinä hetken pläräilee, niin se on tämmöinen niin kuin selkeästi siis Jamandi Aldorin tämmöinen niin kuin kirjanpito, missä on määritettynä sen palvelijoiden ja vartijoiden palkka. Ja ne pussit kilisee melko kivasti. Kilisee kassissa. Puhdasta, pätäkkää. Kuka saa kirjanpitoa? No, Ja mie nyt on sitten se opiskellut kaikenlaista. Käli rupeaa keskittyä enemmän niihin pusseihin ja helisyttelee niitä, kun jossain strippiklubilla hölskyttelee niitä sillä lailla. Joo. Mm. Tää tulee käyttöön. Rahaa niissä on. Joo, ja tuolta nopeasti vaan pari. Ootas, mitäs näitä ajetaan? Näin päin. Joo. Sitten Noin, joo. Linsi kurkkaa sieltä vähän takaa ja katsoo, kun Käli vetää sieltä silmät kiiluen kultapussukoita taskuun. Ja... Ei helvetti. Siis varastatko sä miekkaherran kartanosta sen rahoja? Sä oot hullu. Tää ei oo kohta enää Hän vie sun mikään pään. kartano. Tää ei oo mikään kartano kohta enää. Ei saatana, jos me jäädään kiinni, niin se vie meidän kaikkien päät. Mä en halua tähän ainakaan osaa enkä harpaa. Mä en ollut täällä. En mä nyt liikaa se lähtee ota. Rauhoittuu. No, mikä siellä kestää? Alkakaa tulla nyt. Otin vaan pari. Täällä on hätävaraa, jos joku tarvii. Siellä on myös pari kappaletta Lesser Healing Potioneita. Mm-hmm. Missä tää on tää? Ei nyt mä jää hylkeen alle. Niin mäkin oon. Laittakaa tortsi päälle, niin näette siellä jotain. Niin, siellä on pimeätä, te ette näe. Mut siinä se on. Saatana. Sytytät yhden tortsi. Ja kuka sen otti sen toisen Everlight-kristallin? Ei vissi Ottiko kukaan. Ottiko kukaan? Ei varmaan kukaan. No minä käyn juoksemassa sen sillä väliin, ottakaa ne rahat sieltä ja painetaan vittuun tästä keilahalla. No ei sun nyt tarvitse sinne asti lähteä. Kenelle se meni se toinen taso? Se on niin tuolla Mulla on toinen. pentikillä. Penalla. Mä heitän sulle inventoriin sen Everlight. Oi miten ihanata. Everlight Crystal. Jos ei kukaan muu niitä Vittu, healing vaikka näkee. potioneita ota, niin mä käyn ne sieltä nappaamassa sieltä arkusta. Ja totean siinä samalla, että Ei nyt mä jää. kylläpä se Jamandi varmaan tämä ymmärtää tuota noin niin... Oh, ja... reppu. Mä jää paha haju sen muumio alle nyt. Ei! Se vaan hymyilee Nuolinäppäimellä voi piereihin. liikkua myös. Hyvä. No niin, ollaanko mennyt varastettu tarpeeksi? No minäkin otan yhden kolikkopussin ehdottomasti. Noita tulee 100 kaikki. kultaa per pussi. Miten mä otan? Tää kyllä tulee puremaan meitä perseeseen. Kaikki pussit otetaan sieltä. Niin mäkin tänä, jos mikä ruvetaan varkaasti, niin kai me kannattaa kaikki ottaa sulla ottamassa. Millä tuo pussi otetaan tuolta? Paras Dragon tai Ball. suoraan. Perkele. Siellä on 2 pussia vielä. No jumalauta joku. Vittu, mä otan toisen. 1 jäljellä. No minä tulen hakemaan sen kyllä sen. Yes. Otin varmuuden vuoksi sen Ledgerin, että jos jäädään fakkiin, niin voidaan sanoa, että me otettiin ne suojaan. Kyllä, ei niitä voitu jättää sinne. No, miepä avaan taas Muu oli seuraavaa yleensä ovea. tässä, niin Ei muuta kuin... Ja quick saveen. Muu pitää ottaa toi Everlight-kristalli pois kädestä noin, koska en pysty sitä pitämään samaan aikaan. No niin. Kilpi ylös ja avaan oven toisella kädellä. Avaat oven. Hmm. Joo. Ollaan vähän niin kuin keittiön tyyppisessä huoneessa. Mä en tiedä, mikähän toi on muuten. Sillä on ihan termi. Kysytään. Googleta. Apukeittiössä. En päästien. Scullery. Siellä on niinku, siis niinku ruoan valmistelu. Se ei ole niinku keittiö, mutta siellä ne annokset valmistellaan ja lähetetään niinku eteenpäin. Siellä on tiskiallasta, pöytiä, sen sellaista, mutta eniten niinku pistää se silmään, että siellä on keskellä lattiaa ja vähän. Itse asiassa Pentti katsoo ovelta, niin niitä on joka puolella siis silvottuja ruumiita. Puoliksi keskeltä halki, jalkoja siellä, käsiä täällä, niin kuin vartioiden ruumiita. Ja Pentik näkee siellä katseet kohtaa samalla tasolla, nyt kun Pentik seisoo. Siellä huoneen suoraan vastakkaisella päällä on isot pariovet.
ja niitä vasten istuu siis puhdas jättiläinen, sininen iho, kypärä. Ja se istuu siellä, se pitää sen toista käsi niin kuin olkavarresta vähän kiinni silleen, että se vähän niin kuin haavoittuneen näköinen. Ja se katseet kohtaa ja se nousee siis seisomaan sieltä niin kuin silleen, ja jää siihen vähän niin kuin odottamaan, mitä teet. Se tuijottaa tiukasti, se irrottaa sen toisen käden siitä sen ehkä haavoittuneen näköisestä olkavarresta. Ja peittää melkein koko huoneen. Se on paljon isompi kuin mitä se oli se edellinen tyyppi. Mitä siellä täällä teet ja miksi siellä silvot näitä tyyppejä? Pentikki sieltä kilven takaa höpöttää. Se on make an impression, se action. Make impression. Joo, kun niitä on make an impression, lie ja coerce. Coerce Käytetäänkö on sitä nyt tähän näin? intimidation. Käytä vaan. Kannattakaa hyvältä. Ja tällainen, se vähän murahtaa semmoisen niin kuin osittaisen raivon ja semmoisen odotuksen vallassa. Se mitä minä teen täällä on minun asiani. Ja se on niin kuin todella matala. Se on oikein niin kuin kiviä hankaisi yhteen, että se niin kuin oikein jyrisee. Pentikki vähän katseella käy läpi näitä ruumiita täällä ja sillä selkeästi näyttää, että kattelee ja katsoo sitten tätä tyyppiä silmiin. Kyllä minusta näyttää, että se on vähän muidenkin asia. Täällä on henki lähten aika monelta. Mitä siihen sanot? Ja vähän kohattaa olkia. Jos- Sattuu. No jos et siihen hyvällä, niin sit pahalla. Ja niin Pentikki ryntää sen kimppuun. Siis kilpi edellä lähtee taklaamaan sitä. Alright. No sehän on sitten initiative. Mutta aloitetaanko me enää? Meillä on 13 minuuttia aika. Mä sanoisin, että ei. Niin minäkin. Jätetään se tällä kertaa tähän ja ensi kerralla jatketaan sitten siitä. Jääjättiläis. Kiitos peleistä. Kiitos. Kiitos kiittämisestä. Thank you. Kiitos. Oli oikein nastaa. Otetaan ensi kerralla sitten vähän lisempää.